Shadam! Rahapodin jakso 366 taitaa olla vissiin. En saa siitä nyt mitään ferrari lukemaan synnytettyä, mutta tota, ehkä joku kuulija. Joo, tämä on omistettu karkausvuodelle. Tämä on karkausvuosi, niin tämä jakso me tarvittiin. Meillä oli 365 aikaisemmin. Aha, okay. Nyt riittää vuoden jokaiselle päivälle yksi jakso. Just näin. Ja niin kuin te, jotka olette tubessa, näette tässä näin, niin me ollaan vierekkäin, niin se tarkoittaa, että nyt on luvassa hyvä jakso. Teidän ei tarvitse kuunnella pelkästään meitä, vaan meillä on täällä jotain kättä pidempää niin sanotusti. Me ollaan otettu tähän jotain isoa, nimittäin iso projekti. 20 miljardin projekti. Se on jotain, siis mieti, kaksi ja kymmenen nollaa siihen perään. Se on todella iso luku. Ei mitään miljoonia, vaan 20 miljardia. Kyllä. Ja sellaista yritystä saa Suomesta löytää tai etsiä. Tai semmoista projektia, jota joku pyörittäisi. Ei varmaan löydy. Ei, mutta sitten mä vaan tarkoitan, että se joo, on joo. Aika, nyt on niin ollaan isokenkäisen henkilön äärellä. Joo, isojen asioiden äärellä, kyllä. <coughs> joo. Mutta hei, pidemmittä puhetta, tervetuloa Ville Veikko Ahonen valtiovarainministeriöstä. Soten projektijohtaja vai kuinka se titteli määritellään? No oikeastaan voisi lähteä napakasti niin, että mä oon se syntipukki. Että jos haluatte okay. syntipukkia sotesta löytää, niin tässä on kuulkaa yksi. Eli tota, yhdessä tuon naapuritalojen kanssa, eli sosiaali- ja terveysministeriön sisäministeriön kanssa. Mutta mä oon se VMän syntipukki tähän sotelle. Eli vastaan nyt hyvinvointialueiden ohjauksesta ja toimin myöskin sen osaston osastopäällikkönä VMssä, joka hyvinvointialueesta vastaa. Että rempsesti otat tämän syntipukki... Ähm painolastin itsellesi tässä nyt tänään. Joo, joo, kyllä no. siis se on hyvä niin kuin kaikkien meidän suomalaisten tietää, että nyt on siis kyseessä tällä hetkellä käynnissä siis Suomen historian suurin muutos, jota tehdään. Se koskettaa meitä ihan jokaista, jokaisen meistä palveluita. Ennen kuin me mennään siihen, niin tota, to, kerro vähän itsestäsi. Me ollaan, me ollaan aina niin laiskoja, niin me aina pyydetään vielä no. tai esittämään itsensä, oli, oli vaikka presidentti kyseessä, mutta joka tapauksessa niin Kuka sä oot, mistä sä tuut ja miten sä tänne, tähän rooliin päädyit? No siis mä oon aina halunnut päästä vaikeisiin rooleihin. Siis muutos on mun ammatti. Mä tykkään tehdä muutoksia. Mä en tykkää mistään pysyvistä asioista, vaan tehdä nimen, nimenomaan niinku muutoksia. Oikeita töitä mä en oo tehnyt. Eli tuolla ministeriömaailmassa mä oon ollut neljässä viidessä eri ministeriössä jo niinku 25 vuotta tähän mennessä. Mä oon siis tehnyt monipuolisesti hallinnon uudistuksia, hallinnon remontteja, ict liittyviä asioita, digitalisaatioon liittyviä muutoksia. Ja nyt viimeiset kymmenen vuotta mä oon tehnyt pelkästään sotea. Mä oon tehnyt sote-uudistuksia, pystyttänyt niitä, ajanut välillä alaskin, tehnyt rankkoja päätöksiä ja nyt sitten viimeisimmässä harjoituksessa oli muutosjohtajat ja nyt sitten viemässä myöskin sitä toiminnallista muutosta alueiden kanssa läpi. Minkälainen koulutustausta sulla on siihen? Siis mä olen, ei ole kaupallista koulutusta. Jollekin on sanonut, että on tällainen eli mä oon ihan höpö humanisti koulutukselta. Lien nyt kuitenkin sentään höpö höpö humanisti, mutta, ei se mitään. Entäs nyt sitten, jos mennään suoraan tähän, niin tätä sotea vähän. Otetaan, koska mä halutaan nyt, että tästä tulee kaikkien sote ja äiti. niin tota, Miksi soteen ryhdyttiin? Mikä on tämä lähtöpamaus tähän näin, että joku alkoi kelaa sitä, että, että nyt täytyisi ehkä tehdä jotain? No mä lähtisin siitä, että siis mehän niinku, suomalaisethan me hoitaan sitä niinku, sanontaa siitä, että on niinku, lottovoitto syntyä Suomeen. Mm. Mutta kyllä niinku, mä niinku, herättelisin niinku, meitä kaikkia siitä, että se aika on niinku, mennyt. Et meillä on käytännössä tällä hetkellä niinku, lottovoittajan menot, mutta ei ole enää niinku, sitä lottovoittoa sieltä 60-luvulta, vaan meillä on ne ikään kuin lottovoittajan menot, mutta ei ole ollenkaan tuloja. Ja toinen iso juttu on se, että, että myöskin niin kuin meidän väestön kehittyminen on mennyt niin kuin, vähän niin kuin ohitteen ihmisiltä. Että mm. Se on ihan järkyttäviä lukuja, mitä meillä on kohta vastassa, niin kuin ikääntyneitä esimerkiksi. Ja kyllä se niin iso huoli lähtee siitä, että miten me pystytään niin kuin se ikääntynyt väestö, siis se kestää tulevia vuosikymmeniä, että meidän pitää pitää huolta siitä väestöstä. Mm. Ja miten me niin se kyetään tekemään, niin meidän pitää uudistaa meidän koko tämä sote Ja sitten meidän pitää tämä kaikki hoitaa vielä vähemmällä Ja, vähemmän ja on siis ö, sosiaali- ja terveysalan Kuviot vai puhutaanko me, niin kuin mistä me puhutaan, kun me puhutaan sotesta? No siis me puhutaan meidän terveyspalveluista, sitten me puhutaan meidän sosiaalihuollosta, joka on tosi iso juttu. Silloin Mikä puhutaan on vaikka, lasten, huolta, vaikka te... lastensuojelua, mielenterveyspalveluita, tämän tyyppisiä asioita. Joo. Ja sitten tietysti kaikki muu pelastustoimenpalvelut on myöskin tässä hyvinvointialueiden kokonaisuudessa mukana. Ja siis Joo, nämä on siis palvelut, jotka meitä kaikki. Kyllä. Sitten Okei. on ikääntyneet. Ambulanssit, brankkarit. Kyllä. So Sairaalat. Saira kaikki huostaanotot, kaikki tällaiset. Mm -hmm. Joo, moni on saattanut mieltää, että se on pelkästään käytännössä lähiterveysasema ja sitten ehkä sairaalainen joskus joutuu, mutta niin. tämä on paljon isompi kokonaisuus. Kyllä, siis se on ihan huttua. Siis se, me puhutaan avoterveydenhuoltoa, hieno käsite, mutta se tarkoittaa sitä, että kun sä menet niin lääkärivastaanotolle tai hoitajan julkisella puolella, mm. mutta se on ihan näkkileipää. Siis mun tavallaan niin kuin pointti on koko ajan se, että sä pääset niin hoitajan tai, tai lääkäri vastaanotolle, niin kyllä se niin kuin hoituu. Se mm. on niin kuin menossa nyt eteenpäin hyvinvointia niin tosi hyvälle mallille. Mm. Ja siinä nimenomaan se digiasiointi tulee lisääntymään aina, kun se on mahdollista ja myös keta asiointi lisääntyy. Mutta se, mikä on se iso juttu sotessa on se, että miten vaikkapa sitä vanhusväestöstä pidetään huolta. Mm. Ympärivuorokautinen hoiva, muistisairaiden osalta, milloin on kotihoito mahdollista, miten siellä pystytään niin kuin teknologiaa hyödyntämään. Ja sitten toinen puoli on se, että nämä mielenterveyspalvelut, lasten, nuorten palvelut, se, että miten me voidaan saada niin isoja asioita ratkaista, jota varten tämä niin sotajärjestelmä sote-järjestelmä ja hyvinvointialueet luotiin, mm. niin niitä ei niin ku, ne kunnat ei enää hoitamaan. Pienet, pienet kunnat, sadat kunnat, ja sen takia tarvittiin nämä niin isot, isot, alueet, joissa sit pystyy niin ku, moniammatillisesti sosiaalityöntekijät ja muut ratkomaan niitä niin mielenterveysongelmia, päihdeongelmia, mitä tuolla on niin ku, valtavasti ympäri Suomea. Ja nämä koskettaa siis ihan jokaista suomalaista. Kukaan niin tämän soteprojektin isä tai äiti? Kuka tämän on niin kuin, synnyttänyt? No kyllä, sillä on aika monta niinku synnyttäjää on ollut vuosien varrella. Että, mutta täs, mä... tämän, ihan, ihan, niin kuin, aloitan, ihan, sieltä alusta, niin no kyllä se koska lähtee, se laitettiin tuolta niin kuin, vuosituhannen alusta lähtee, lähtee, liikkeelle. Eli siinä on ollut tällaisia parashankkeita ja muissa, joissa on, niin kuin, on lähdetty rakentamaan niitä isompia rakenteita. Mm -hmm. Et yeah. kyllä tätä on rakennettu kuin Isakin kirkkoja ja useampi vuosikymmen. Ja nyt ollaan niin oikeasti siinä niin asian, asian äärellä. Et se on jännä, että niinku vaikka jossain telkkarissa, kun katsoo, niin tähän suhtaudutaan kuin johonkin komediasarjaan. Tähän on niinku vitsi jossain niinku tavallaan mutta tämä on oikeasti tosi vakava, koko suomalaisia koskettava asia. Ja kyllä mä kannustasin kaikkia suomalaisia niinku tosi, tosi tarkkaan seuraamaan, miten tämä etenee. Mutta iso pamaus varmaan oli se kaksi-kolme vuotta sitten, kun tuli ne uudet lait, jonka perusta nämä hyvinvointialueet sitten lopulta perustettiin. Vai miten tämä, niinku, tämä historiakaari nyt suhtautuu Tähän, mitä tapahtui sitten silloin kaksi-kolme vuotta sitten. Joo, kyllä, just niin. Eli hyvinvointialueethan niin juridisena tällaisena niin kuin organisaationahan perustettiin 2021, kun sitten lait tuli voimaan. Ja sitten mm. oli tosi tiukka aika. Siinä taisi olla itse asiassa vain sellainen puolitoista vuotta aikaa varmistella niin kuin koko maailmanhistoria varmaan yhtä isointa fuusiota, mm. joka taisi mennä ohi aika monelta suomalaiselta. Mutta Suomessahan tehtiin useampi kymmenen niin kuin Suomen mittakaavassa ja varmaan maailman mittakaavassa niin kuin isointa fuusiota. Siinä uudistettiin, niin kun, yhdistettiin niin tuhansia, kymmeniä tuhansia tietojärjestelmiä, satoja tuhansia sopimuksia siirtyi toiselle Kymmenen taholle. Kymmenen tuhansia tietojärjestelmiä? Kyllä, kyllä, kymmeniä tuhansia tietojärjestelmiä, joita on nyt pikkuhiljaa harmonisoitu ja yhdistetty tässä yhden vuoden aikana. Mm. Liikkeen luovutus, henkilöstösiirtohan koski yli 200 000 henkilöä Suomessa, jolla vaihtui työnantaja jonka jälkeen sitten käynnistyi kaikki harmonisoidut. Jollain alueella tälläkin hetkellä saattaa olla 600 erilaista nimikettä käytössä. Se kuvastaa sitä, että kuinka iso niin kuin fuusiotilanne edelleenkin mm. tuolla, on, tuolla on päällä. Ja tota, siis jokaisella hyvinvointialueellahan tämä tota, hyvinvointialue on suurin työnantaja. Ei siellä mitkään nesteet tai mitkään keskottaa, mutta siellä on hyvinvointialueella suurin työnantaja jokaisella mm. Suomen alueella. No mitä tämä mitä puolitoista vuotta, niin oliko tämä nyt, te tämmöisen projektijohtajan näkökulmasta, niin että tota, oliko tämä mission impossible, mikä annettiin käteen, vai oliko sillä tavalla, että tekikö mieli heittää hanskat tiskiin, vai sillä, että et oikeasti nyt vaan vaan kääritään hihat ja tehdään? No joo, siis se oli unelmatyö. Kyllä mä niin kuin edelleenkin, että jos joskus tulee muistelmat kirjoitettu, niin hmm. kyllä mä kirjoitan siitä puolesta toista vuodesta, koska se oli niin kuin mahdoton tehtävä. Siis käytännössä nostan hattua siis niille tuhansille tekijöille, jotka tuolla teki duunia sen niin fuusion onnistumisen suhteen. Siis siinä ei ollut pelkästään niin meidän ministeriöpullia, vaan siinä oli oikeasti siis tuhansia suomalaisia oli sitä projektia tekemässä. Mm. Hyvinvointialueella, ICT-toimittajissa. ICT-toimittaja on tuota, siis niin tietojärjestelmätoimittajia. Tietojärjestelmä. Siis mm. meillä oli ykkösmurheena niinkin arkiset asiat kuin esimerkiksi se, että saadaanko palkat maksettua vuodenvaihteessa ihmisille. Ja voitte kuvitella, että jos jää niinku kymmenien tuhansien ihmisten palkat, tai jopa satojen tuhansien ihmisten palkat maksamatta Suomessa, niin mitä siitä olisi niinku seurannut? Mm. Mutta sehän meni niinku yllättävän hyvin, koska oltiin niinku varauduttu siihen, niin se vuodenvaihde. Eli esimerkiksi se palkamaksuun liittyvät ongelmat, vaikka ne aika paljon mediassa olikin tasa vuosi sitten, niin ne saatiin hyvin nopeasti korjattua. Ja sitten se palautui ikään kuin se palkamaksuun liittyvät ongelmat hyvin no tavanomaiselle tasolle, mitä nykyisinkin kaikki. Kyllä enemmän palkamaksuongelmista puhuttu tästä Helsingin kaupungin osalta, kun täällä vaihdettiin ähm, palkamaksu järjestelmiä ja niistä riitti kerrottavaa pitkäksi aikaa. En mä muista, että tässä totesta nyt olisi palkamaksu osalta ollut mitään. Kyllä. Oli itse asiassa Hesulihan teki tosi ison palveluksen Suomelle, koska nämä ongelmat mitä Helsingillä oli, niin oli siis hyvä herättäjä muille. Niin, Ja jo. oikeastaan Helsingin esimerkin takia niin kuin muut kykeni ottaa huomioon sitä, että kuinka iso projekti se oikeasti on. Eli Helsinki mokasi, että muun Suomen ei tarvitse. <laughs> Joo, kyllä. Helsinki näytti hyvää esimerkkiä siinä. Mutta siis kuvitelkaa sitä, jos palkamaksu olisi mennyt pieleen, Et niin. niin. se olisi jopa heijastunut. Sehän olisi vaikuttanut myöskin siihen, että meidän tulorekisteri, yllä pitämä tulorekisteri olisi mennyt ihan pieleen. Ihmisten verotukset olisi ollut useamman vuoden poskellaan. Et silloin sillä olisi ollut tosi isot niin kerrannaisvaikutukset. Mm. Ja eikä siis pelkästään niinku palkanmaksu, vaan tässä fuusiotilanteessa me oltiin haidosti huolissa siitä, että pääseekö vaikka sairaanhoitaja sairaalaan töihin, toimikohden kirjautuminen. Joudutaanko ihmisiä käännyttämään pois vaikka sairaalan novelta koska tietojärjestelmät ei kerta toimi. Mutta loppujen lopuksi näitä häiriöitä oli jonkun verran, mutta ne oli tosi pieniä. Mm. Mutta mut jos, jos otetaan vielä pari askelta taaksepäin ja mennään siihen niin kun jonkunnäköiseen soten projektin alkupamaukseen ja mietitään sitä niin kun tavoiteasentantaa ja sitä tavoitteiden niin kun kaarta, niin, niin mikä oli se niin kun ne tyyli ne kolme bullettia, minkä takia sotea lähdettiin tekemään? Ensinnäkin oli se yhdenvertaisuus. Ei siis, kukaan ei voi niin kuin rintarottingilla sanoa, että paulut olisi ollut ennen tätä sote-uudistusta yhdenvertaisia, eikä ne ole vieläkään. Ja siis yhdenvertaisuus tarkoittaa siis suomeksi sitä, että vaikka yhden alueen sisällä, asuit sitten vaikka Juupajoella tai asuit vaikka Kuopiossa, että sä saat saman tasosta paulua. Se ei ollut niin vaan kunnat satsas, kun ne vastasivat sotesta, niin hyvin eri lailla siihen niin sote -palveluun. Joko laittoi enemmän euroja, joko laittoi enemmän henkilöstöä ja joku laittoi sitten vähemmän. Eli se yhdenvertaisuuden saaminen ensinnäkin niin kuin aluetasolla samankaltaiseksi ja sitten myöskin koko maan tasolla samankaltaiseksi on se keskeinen ajuri. Toinen juttu on se, että meillä ei kerta kaikkea, niin kuin yhteiskuntana ole tähän soteen varaa. Siis tällä hetkellä te mainitsitte 20 miljardia euroa, mutta se ei pidä paikkansa. Siis toimintamenothan tämän vuoden osaltahan hyvinvointialueella on 28 miljardia euroa. Siitä valtio rahoittaa sellainen 25 miljardia ja loppuosuus tulee sitten jostain asiakasmaksuista, myyntituloista tai jostain valtionavustuksista. Mutta me ei kertakaikkiaan tällaista niinku kasvua kestetä, mikä näin sote-menoihin kos koskettaa. Eli noin miljardi euroa tästä eteenpäin ne että menot ihan luontaisesti kehittyy. Hmm. Siis sillä perusteella, että siellä niinku väestö ikääntyy, hoitomenot kasvaa, palkankorotuksia tapahtuu ihan niinku normaaliin niinku yhteiskunnan tapaan niin tätä vaan ei meidän yhteiskunta kestä. Okei, okay. sä sanoit, että nämä perusoikeudet oli vaikka niin kuin vieraisessa kunnissa eri tavalla hoidettu aikaisemmin, eli, eli joku sai parempaa palvelua, joku huonompaa palvelua, mutta aikaisemminhan se myös se kunta verotti sen ja sitten tarjosi ne palvelut, eli periaatteessa kunta pystyi itse vähän niin päättämään, miten se näitä kuntalaisinsa ho hoitaa sote ennen tätä muutosta. Nyt tarjotaan joka puolella samanlaiset palvelut, mutta onko se yleisesti, niin lasketaanko tässä palveluiden tasoa vai yritetään pitää se tehokkuuden tuomalla hyödyllä entisellään vai, vai, parantaa sitä tasoa? Et mikä on se niinku kansalaisen, keskimääräisen kansalaisen näkövinkkelistä, että hänen sote-palvelunsa se, saako hän parempaa palvelua vai heikennetäänkö näitä nyt tässä kulupaineessa? Tuossa on oikeastaan niin kuin, iso ristiriita on, niin kuin siinä, että vaikka niin kuin, tavallaan se tilannehan on menossa koko ajan niin julkisen talouden kannalta niin kuin, heikompaan suuntaan. Mutta toisaalta siis kyllä mä väitän, että koskaan aikaisemmin Suomessa niin sotepalvelut ei ole ollut niin hyvällä tuolla kuin ne tällä hetkellä on. Okay. Näin monet alueet myöskin sanovat. Mutta se mikä tavallaan tulee tapahtumaan on se, että, että, tota, että hyvinvointialalla kun niitä palveluita uudistetaan, niin kyllä ne palvelut tulee niin kuin ennen kaikkea, niitä pitää turvata se ikään kuin se nykyinen palvelutaso siellä hyvinvointialueella. Eli kyse on nyt tällä hetkellä niin kuin ikään kuin tällaista torjunta voittojen saamisesta ja palveluiden turvaamisesta. Mutta kyllä mä itse uskon niin kuin edelleenkin siihen, että kyse on myöskin niin kuin palveluiden parantumisesta. Mutta se, siinä meidän pitää niin kuin kuvitella ihan eri tavalla se sotejärjestelmä, kuin se tällä hetkellä on. Nyt me kuvitellaan, että se sote on siis se sellainen niin fyysinen tila. Se on terveyskeskus esimerkiksi, mihin ihminen voi mennä. Eli se on niinku tällainen niinku fyysinen palluiden uh -huh. verkosto. Mutta sitä se ei tule enää niinku jatkossa olemaan, vaan meille tulee paljon niinku monipuolisempi niinku palveluiden, palveluiden tarjoaminen ihmisille. Vähän niinku syrjäisemmille seudulle, niin liikkuvat palvelut tulee olemaan varmasti se niinku ensisijainen juttu. Ja sitten myöskin digitaaliset palvelut tulee lisääntymään niinku paljon, paljon nykyistä niinku enemmän. Mä ymmärrän, että siihen li, liittyy paljon sellaista niin kuin tuskaa. Ammattilaiset kokee sitä, että ikään kuin tuskaa siitä, että mitkä on oikeasti niin kuin vaikuttavia palveluita. Ammattilaiset, niin kuin lääkärit esimerkiksi, joo. esimerkiksi lääkärit tietysti miettii sitä, että pystyvätkö he ikään kuin takaamaan sen potilasturvallisuuden siinä tilanteessa, kun vaikkapa joo. digitaalisesti asioita. Mä ymmärrän ihan täysin sen. Ja myöskin ammattilaiset miettii sitä, että onko ne palvelut välttämättä vaikuttavia vai synnyttääkö ne vaikkapa häiriö kysyntää. Eli jos on niinku niin, digitaalisia on. palveluita vaikka iltaisin saavutettavissa, niin meneekö ihmiset sitten herkemmin sinne ikään kuin ammattilaisen pakeille, onko se vaan ikään kuin sellaista lisäasiointia. Niin tämmöistä etäasiointia 24-7 saavutettavissa, niin okei, okay. se vähän niin kuin korvaa tätä, että ei ole tarkoituskaan saada kaikkea aina sinne vastaanotolle käymään. Ja, ja sit Joo, sä, mutta sä, sitten vissiin myöskin se, että johtaako se siihen, että lauantai-iltaisin, niin se on aika monen piikki sitten päällä, että, Nähdäpä. Ni tota, niin saisinko saikkua huomiselle suuri piirtein? Joo, tota. Joo, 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 just näin. Joo, mm. no, okei. Okay. No eli eli yhteenvertaisuus ö, kustannusten leikkaaminen, koska meillä ei ole siihen varaa, mikä se olisi sitten vielä se kolmas tällainen minku niin pilari. No kyllä tälle. se on se Sotella. siis tulevaisuuteen iku niin reagoin Siis kyllä minä jos joskus niin kuin menettää niin kuin unettomia öitä tai tulee unettomia mm. öitä, niin kyllä se tulee siitä, että kun miettii, että minkälainen jengi meillä jatkossa näitä niin palveluita ihmisille tarjoaa, niin se on niin kuin paljon pienempi porukka. Mm. Tuossa vierailin tota, vähän aikaa sitten Lapissa esimerkiksi, niin Lapissa on se tilanne, että siitä niin kuin työntekijämassasta, niitä täytyy olla sellainen 9000 henkilöä, jotka on hyvinvointialueen palveluksessa Lapissa, niin siitä jää niin kuin eläkkeelle tulevan 10 vuoden aikana 35 prosenttia. Miettikää sitä, että niin kuin, mistä sellainen saadaan? Tällä hetkellä niin kuin jokaisella hyvinvointialueella on niin kuin suunnitelma se, että ne tuo ulkomaalta vaikkapa 30, 40 henkilöä. Mutta se ei, eihän se niin riitä niin mihinkään. Me tarvitaan niin tuhansia mm. lisäkäsiä, kymmeniä tuhansia, jopa 100 tuhatta lisäkättä, jos me meinataan niinku meidän ikääntyneestä pitää, väestöstä pitää huolta. Mutta onko tällä palveluiden tarjoamisen muutoksella myös tarkoitus vastata siihen, että ei korvata niin yhtä lähtevää yhdellä tulijalla, tässä, vaan että ne pitäisi saada myös sitä tehokkuutta lisättyä siellä, että jossain vaiheessa kaksi kaveria hoitaa kolmen hommat tai jotain muuta. Me tiedämme, että osa näistä palveluista on semmoisia, että se ei vaan onnistu, että se, se on niin, niin työvoimaintensiivistä, mutta osa välttämättä ei ole. Ja se, tota, että miten ne työt järjestetään ja tehdään tehokkaammin, niin näetkö siellä semmoista niin kuin isoa muutosta, mikä, mikä, vähän jeesaisi tässä, tässä ikä, Kyllä. työntekijöiden ikäpyramidin Ongelmassa. Tässä on just se, niin se jutun juoni. Eli nimenomaan sillä, että jos me pystytään niin edes osa sellaisesta niin pulkkiasianosta, että jos, jos mulla on näppyn mm. niin mä voisin asioida vaikka digitaalisesti, jolloin sama lääkäri tai hoitaja pystyy niin paljon nopeammin asioita viemään eteenpäin. Se mihin meidän pitää niitä käsipareja saada on se ympärivuorokautinen hoiva. Eli ne muistisairaat, niin meidän vanhemmat esimerkiksi, meidän kaikkien niin suomalaisten vanhemmat on kohta, kohta siinä iässä, eli parhaillaankin siinä iässä, että ne tarvitsee niin hoivaa. Ne hmm. tarvitsee niin sitä julkista tukea. Ja nimenomaan niitä käsipareja me tarvitaan siinä niin ympärivuorikautiseen hoivaan, pitämään huolta niistä ihmisistä, jotka ei kykene niin tällä hetkellä yksin asumaan. Ja se, miten se pitää tehdä, että niitä käsipareja riittää, niin meidän pitää saada niin kotihoidossa hyödynnettyä teknologiaa enemmän, jotta sinne ikään kuin kotihoitoon ei tarvita niin paljon käsipareja. Tai ihan siihen niin peruspulkkiasiointiin vaikkapa terveysasemilla ja terveyskeskuksilla. Et meidän pitää oikeasti se väki, joka meillä on käytettävissä, tai me voidaan houkutella ulkomailta töihin, niin laittaa nimenomaan sinne, missä sitä tarvittaa, jos on se ympärivuorokautinen hoiva. Niin, eli niin, ja, ja, tässä digitaalisuus on niin kuin keskiössä, että, että sen sijaan että, että, että yritetään siirtää pois siitä manuhommasta niin äh, kaikki, mikä on pois siirrettävissä, e esimerkiksi tällaiset näppynenässä ongelmat, Hmm. Ja, ja niin, että ne vähemmät resurssit, mitä meillä on, niin kohdistetaan siihen, mitä ei niin kuin, voi poistaa niin sanotusti niin kuin, manuaalisesta työrosterista. Joo, prikuleni. Siis voihan se niin kuin hyvin yksinkertaisesti kuvitella, että jos kot, kotihoito on niin vaikka pitkien etäisyyksien alueella, vaikka jossain Kainuussa, Pohjois-Karjalassa, sulla menee tunti aikaa, kun sä ajat niin kuin yhdestä paikasta toiseen. Hmm. Mutta mitäs, jos sä tulisitkin etänä, hmm. niin sä voit hoitaa paljon enemmän niitä käyntejä. Ja sulla myöskin niin kun se matkustamiseen kuluva aika vähentyy niin henkilökunnalla. Ja tämän tyyppisiä niin ideoita tavallaan pitää koko aika viedä eteenpäin ja viedäkin. Se on aika jännä nimittäin, että sotehan on niin paljon mainettaan parempi. Että vaikka sille niin huudellaan, irvaillaan tuolla medioissa, niin itse asiassa paljon tapahtuu tällä hetkellä just sellaista asiaa, mitä mä puhun. Että tämä muutos itse asiassa tapahtuu koko ajan ja positiivisen suuntaan. Mitäs tota, niitä hyvinvointialueita on 22? Ja jokaisella on ehkä pikkusen niitä omia ongelmia, riippuen minkä ne, miten ne kaupungit ja pienemmät kunnat, siellä on niin kuin se hyvinvointialue sisällä on jakautunut ja ne ratkaisee näitä ongelmia. Tuleeko teiltä jotain tiukkaa ä, ohjausta täältä ylhäältä päin, että miten asiat nyt pitää saada tehtyä? Että onko teillä niin kuin visio, että miten te haluatte hyvinvointialueiden järjestelevän nämä asiat? Vai ratkaiseeko jokainen 22 alueesta näitä omia ongelmia omalla tavalla, mikä voi olla ihan toisella tavalla kuin se vieressä hyvinvointialueessa? No sekä että oikeastaan. Siis ei ole niin kuin, voin sanoa, että molempia tapahtuu. Se, mikä pitää tapahtua niin kuin jokaisella alueella, ja on itse asiassa tapahtunut, kaikilla alueilla on niin kuin konkreettinen muutosohjelma tällä hetkellä olemassa. Ja siis se muutosohjelma on tosi kovaa kamaa. Siellä puhutaan nimenomaan siitä, että miten saadaan niin vähennetty vaikka erikoissairaanhoidon menoja, tai pidetty ne edes niin kuin nykyisellään, ja siirrettyä sitä painopistettä vaikka sinne niin hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen ja sinne niin kuin ja samalla, samalla on niitä rankkoja suunnitelmia myös, että mitä niitä fyysisiä palvelupisteitä karsitaan esimerkiksi. Tämä siis tapahtuu ympäri, ympäri Suomea. Ja se pitää tehdä paikallisesti, koska siihen liittyy se, että niiden ratkaisuita, mitä siellä tehdään, niin pitää olla paikallisesti hyväksyttäviä. Se ko koskettaa kuitenkin jokaista ihmisen arkea siellä näiden palveluiden liittyvät muutoksia. Ja jos ne saneltaisi jostain niin kuin Kluunohan kammiosta, jonkun niin kuin mustapukuisen VM-virkamiehen toimesta, niin kyllä silloin ne ei olisi hyväksyttäviä. Mutta se, missä me tullaan, niinku, ja ollaan nyt jo ohjattu hyvinvointialueita tosi tiukkaa ja saatu tietysti aika paljon kriittistäkin palautetta on siinä taloudessa. Koska nyt ensimmäistä kertaa, niinku Suomen historiassa, sotella on raamit. Eli käytännössä on sanottu, että tällä budjetilla teidän pitää pärjätä. Hyvinvointialueiden tällainen niin sanottu rahoituslakihan sääntelee sitä, että kuinka paljon se rahoitus voi vuodessa kasvaa, ja siihen budjettiin niinku, kunkin hyvinvointialueen pitää se toiminta niinku, sopeuttaa. Ja se tietysti kipuluttaa, koska tähän, tähän astihan sotellaan on ollut ikään kuin avoin piikki. Ei, avo, ne... Avoin, tehdä, mutta mikä tämä kova kama nyt esimerkiksi erikoissairahoidossa on ollut? Mitä te sanotte, että siellä ei saa tehdä tai pitää miettiä kolme kertaa ennen kuin tekee nyt, että niitä kuluisaa siellä leikattu. No, ootteko huomannut, kun menette vaikkapa jonnekin maakuntakeskukseen tuolla ympäri Suomen, niin mikähän siellä on se komea ja hieno rakennus? Kuntatalo. No, on varmaan keskussairaala. Keskussairaala, aivan oikein. Siis mehän ollaan niin kuin Pistetty miljardeja ja miljardeja siihen, että meillä on hienot soteseinät, seinät saira sairaalarakennukset, jossa saattaa olla mosaikkiakin vielä seinällä ja hienot maalaukset. Meillä on ollut sellainen niin kuin tavallaan kultti siitä, että niin kuin erikoissairaanhoidon menot ja ne sairaalarakennukset saa kasvaa niin paljon kuin vaan pystyy. Koska siinä on niin sanottu kuolemakortti. Koska kukapa pystyy niin kuin pistämään vasta, jos vaikka Hesari huutaa sitä, että HUSI, husi husissa on leikkauksia, HUSI joutuu tekemään vaikka niin kuin säästöjä niin se on heti sellainen niin kuin, tavallaan ihmisten turvallisuuteen liittyvä juttu, että mitäs jos mulle tuleekin sitten joku leikkaus, niin saanko mä hoitoa. Tämä erikoissairaanhoito on ikään kuin saanut kaiken, kaiken resurssit Suomessa. Ja siihen nimenomaan nyt pitää luoda ne, luoda ne suitset. Ja se keino, millä esimerkiksi VM voi tätä tehdä, on se, että me tullaan aika tarkkaan ja niin ollaankin tarkkaan niin kuin tavallaan säännelty sitä hyvinvointialueiden velkaantumista. Eli kuinka paljon ne pystyy ottamaan pitkäaikaista lainaa investointeihin. Hyvinvointialueethan ei voi ottaa niin sanottua pitkäaikaista lainaa tähän niin syömävelkaan, eli siihen, että ne rahoittaa palveluita pitkäaikaisella lainalla, mutta investointeihin ne voi ottaa pitkäaikaista Niin, lainaa. eli juokseviin kuluihin ei voi ottaa velkaa, mutta tällaisiin investointeihin, jotka parantaa tuottavuutta, niin se on eri juttu. Kyllä, juuri näin. Kaikki nämä joidaan pitkäaikaisiksi investoinneiksi, että e. saadaan se tuota läpi sieltä e. velli Joo, ja siinä, siinä oikeastaan me VMnä hyvin samankaltaisesti kuin itse asiassa Eli kun sä menet niin kuin tavallaan ihan asiakkaana pankkiin, mm. niin mitä ne ensimmäiseksi niin kuin sulta varmistaa? Nehän varmistaa se, että sulla on oikeasti niin kuin lainanhoitokyky, mm. eikös niin? Ne varmistaa sen, että minkälainen sulla on, niin kuin, kuinka paljon sulla on tuloja, kuinka paljon sulla on menoja. Ja mitä ne vaatii, on se, että sulla on suunnitelma siitä, että miten sä voit ne lainanhoitokulut kattaa ja myöskin se, niin kuin se investoinnin kattaa sillä sun taloudella. Ja ne ikään kuin ne lainat maksaa myöskin pois. Ja tämä on se VM rooli esimerkiksi näiden investointien suhteen. Eli kun me annetaan alueelle lupaa jos ei heillä ole niin luontaisesti sitä lainanhoitokykyä, niin me annetaan niin kuin ikään kuin lupa ja valtioneuvosto antaa luvan siihen niin kuin lainan, lainan nostamiseen ja pitkäaikaisen lainan ottamaan niihin investointeja varten, niin silloin me edellytetään sitä, että heillä on niin kuin konkreettinen lainanhoitosuunnitelma, tällainen ikään kuin suunnitelma siitä, että miten he pystyvät sen niin kuin lainanhoitokyvyn varmistamaan. Niin se, se mä ymmärrän ehkä näistä rakennuksista vielä, että nyt ne on uponut kustannus, ja tässä oli vähän se kisa, että kaikki haluaa vain rakentaa, että ne varmistaa sitä, että heidän kaupungeista säilyy ne isot sairaalat, koska ne on upotettu paljon rahaa rakennettu ne uudet sairaalat. Mutta enemmän mä ehkä haen sitä, että nyt tästä juoksevia kuluja erikoissairaan hoidossa, että tota, voidaanko me jatkossa enää antaa joka mummolle niitä lonkkaleikkauksia, ihmisillä niitä kaihileikkauksia, jotain korvakuulolaitteita, kalliita lääkehoitoja, että tehdäänkö nyt semmoista niinku rajoitusta tässä sen hoidon perusteella, mitä me voidaan antaa, koska rahat rupeaa pikkuhiljaa loppumaan myös, että me pistetään jotkut suitset siihen, mitä nämä niin kuin käyttömenot siellä erikoissairaanhoidossa Lasketaan, Lasketaan, että, että tota, täällä on enää elinikä, elinajan odota enää viisi vuotta, tai ei kannata nyt niin kuin sadan tonnin lonkaleikkausta lähteä tekemään, se on, sorry on. Vaan. Niin, että Onko se, niin kuin lääkärin kooli päättää, mitä, mitä hoitoja asiakas tarvitsee vai annetaanko ylhäältä päin, että okei, sä oot liian vanha, sä et enää pääse tähän hoitoon, that's it, sillä tavalla, että miten tämä käytännössä hoidetaan tämä? No joo, siis totakin tarvitaan ja kyllähän sitä keskustelua käydään siitä, että pystytäänkö esimerkiksi tällaista valikoimaan, mikä on käypä hoito esimerkiksi tavallaan valtion puolesta päättämään tai jonkun tällaisen asiantuntija-elimen puolesta päättämään. Ja kyllä, tämä niinku menee siihen. Mun oma veikkaus on, että me mennään niinku pitkälti siihen, että alkaa kansallisestikin tulemaan sitä niinku hoitoihin liittyvää niinku tällaista priorisointikeskustelua. Että esimerkiksi alkaa niinku tulla niinku kansallisia suosituksia siitä, että kuinka kalliita hoitoja annetaan, jos sitten se elinikä odote vaikka sen jälkeen on vain muutamia vuosia, tai jos lisätään vaikka kuukausia sitä elinikäodotetta. odotetta. Mm. Tähän tämä menee, koska ne hoidothan on koko aika kallistunut. Mutta sitä ei ole vielä. No ei, ei se, sellaista vahvaa ohjausta siihen, siihen ei ole. Et kyllä se tapahtuu niin kuin edelleenkin siellä niin kuin lääkärin, kunkin lääkärin ikään kuin pöydällä se ikään kuin päätöksenteko. Tai ja ja nämä on niin kuin oikeasti tällaisia niin kuin, hankalia kysymyksiä. Yhtä lailla niin, niin, joku tolkkuhan pitää olla, että ei voi olla niin, että, että tota, yritetään korjata satavuotista ihmistä maailman tappeen asti makso mitä makso. Mutta sitten, sitten taas niin kuin, et, et, missä, vai, missä kulkee se raja, että sulla on niin kuin neljävuotias lapsi, jolla on joku tosi iso ongelma ja haitta ja, ja on niin periaatteessa on elinajan odotetta, mutta nämä toimenpiteet ei ole niin kun, siis niiden lainausmerkeissä tuottavuus niin hirveätä kuin se kuulostaakin, mutta siis niin onnistuminen, niin se ei ole taattu ja, ja, ja totta, et missä, missä, menee niin tavallaan Onko näissä rajoja vai onko se, niin kun, et piikki auki kaikki, jolla on niin kun, täyttää jotkut tietyt ehdot. Joo, ja tuohon tämä on menossa. Tämä on niin kuin todella raadollista. Ja siis tähän ei ole pelkästään niin kuin tätä sote-asiaa, vaan tämä koskee vaikka pelastustointa. Jos tällä hetkellä niin kuin se ikään kuin se vasteaika tai vasteaika aika ohi alueella on vaikkapa kahdeksan minuuttia siitä, että siellä pitää olla ensimmäinen yksikkö paikalla, kun tulipala sattuu. Onko meillä varaa itse asiassa kahdeksan minuuttia, pitäisikö se olla kymmenen minuuttia? Ja hmm. näähän on siis, niin ymmärrätte, että tämä on niin elämä- ja kuoleman kysymyksiä tietyissä tilanteissa, hmm. mutta ne on myöskin sitä, että mihin meillä on niinku yhteiskuntana varaa, että mikä on se palvelun lupaus. Mutta nyt on ollaan rahapuolissa, me voidaan myös miettiä sitä, että jos sä nostat se 8 minuutista 10 minuuttiin, voi olla, että tulee yksi kuolema vuodessa lisää, mutta se maksaa 100 miljoonaa, että se yhden kuoleman ja elämän hinta on se 100 miljoonaa, että voit myös jollain mm. tavalla niin kuin kääntää sen euroiksi sitten loppujen lopuksi tämän, tämän asian, eikö näin sitten? Että... Joo, mutta ennen, ennen kaikkea se pitää kääntää henkilöiksi. Mm. Siis ihan yhtä lailla niin kuin pelastustoimessa on se, että ei sinne niin oikeasti sitä porukkaa rivissä tule, tulemassa töihin pelasteiksi. Ennen kaikkea siis se raha ei ole ongelma, vaan se henkilöstöpula on se ongelma. Meillä ei niin kertakaikkiaan niin porukka riitä. Tuolla niin lehdet huutaa sitä, että nyt vaikka tehdään niin kuin valtiolla suunnitelmia ja lakia siitä, että miten niin kuin sairaaloiden työnjakoa kehitetään. Siis käytännössä se tarkoittaa sitä, että että kaikkia leikkauksia, vaikka ei tehdä sairaaloissa, vaan ne alkaa niin kuin, erikoistumaan. Ihmiset joutuu menemään vähän pidemmän matkan päälle, jos ne ei jotain niin erikoistapauksia meinaa hoitaa. Siis käytännössä, se tarkoittaa, voi johtaa jopa siihen, että sairaaloita niin kuin, suljetaan Suomessa. Mm. Mm. Mutta mut sehän ei tämän... johda niin rahasta, vaan sitä, että on ollut jengiä sinne töihin. Siellä niin. pitää olla niin kuin, hillittömät päivystysringit pitämässä vaikka jotain yöaikaista päivystystä mm. ja muuta. Mutta mut eikö tämä ihan niin peruslogiikkaa ja kauraa siis siinä mielessä, että eihän meillä tarvitse olla niin kuin, aivokirurgi osaamista joka helkkarin paikassa niin kuin Inarijärven pohjoispuolella Hanko sitä, osa, y niin. sitä yhtä, yhtä tyyppiä varten, joka käy siellä kalassa kaksi kertaa vuodessa, vaan, vaan eikö tässä niin kuin, just niin kuin, kun puhutaan tällaisesta erikoissairaanhoidosta, niin nimenomaan se keskittäminen on parempi, koska silloin siellä on kollegoita, siellä on tapauksia niin kuin tarpeeksi, siellä tehdään koko ajan asioita. Se oppiminen ja, ja, ja tota tiedon niin kuin määrä siitä tulee sellainen hotspotti, missä missä se taso paranee. Ja, ja Jos me nyt puhutaan tällaisesta erikoissairahoidosta, niin, kuin erikoissairaanhoidosta, niin, niin tota, kyllä kai nyt niin kuin itse kukin voi matkustaa jonkun, mat jonkun pätkän sen takia, että sun sut, niin kuin yritetään pitää hengissä. Kerran että. sun elämän aikana tulee joku semmoinen spesiaali tapaus, mihin sä tarvit tarvitset niin, hoitoa. Joo, no meidän on helppo niin tummapukuisina niin turistaa näin, mutta näinhän se on nimenomaan. Siis kyllähän, jos mä haluaisin mennä leikkaukseen esimerkiksi, mm. niin kyllä mä haluaisin mennä sellaiseen, jossa tehdään vaikkapa sata kertaa se vuodessa, kun sellaiseen paikkaan, missä tehdään kerran vuodessa ja sitten se kirurgi miettii, että missähän se kaveri lonkkaa ja missä sen Otetaan on. vähän manuaalia esiin ja katsotaan YouTubesta videoita, että miten se leikkaus tehdään. Mutta sitten ikään taas että, että siis esimerkiksi tähän liittyy myöskin synnytysten kysymys Ollaanko me valmiita hyväksymään niin kuin yhteiskuntana se, että vaikka synnytykseen pitää mennäkin sitten vähän pidemmälle. Sehän ei niin ole erikoissairaanhoitoa. No kyllä, se on aika erikoissairaanhoitoa. No kyllä että... sitä ennen vanhaa joskus kivikaudella synnytettiin ihan tuosta noin. Niin kuin... Hevosreessä lähettiin lumisateessa painaa tonne, että tota, mulla on totuttu liian hyvä, eikö niin? No kyllä se niin on. Mm. Jos mietit vaikka sunkin elämää tai teidän elämää niin kuin 10 vuotta sitten, niin oliko teillä niin kaikki ihan poskella. Sama voi kysyä niin kuin sotessa. Mm. Että ollaanko me, niin kuin, jos me vaikka peruutettaisiin meidän tällaista niin kuin normistoa, lainsäädäntöä kymmenen vuotta taaksepäin, joka myöskin vähentäisi meidän kustannuksiin, niin oliko kaikki niin kuin, tosi huonosti sillä? Ei mm -hmm. välttämättä. Ja tätä meidän niin kuin, pitäisi niin kuin oikeasti miettiä se, että mihin meillä on nyt varaa yhteiskunta. Mutta eikö se ole sitten toisaalta niin tämän soten osalta, että kun perustuslaissa määritetään, että kaikilla on oikeus tietynlaiseen terveydenhuoltoon, niin tota, niin sitten jos näillä niin kuin, hyvinvointialueilla siihen ei päästä, ja ne toteaa vaan vain, että hei, firkat loppuja, me ei onnistuta tässä. Eikö se ole sitten valtion ongelma niin vaan rahoittaa sitä? On, on. Se on just näin. Siis perustuslaissa sanotaan, että kaikilla suomalaisilla pitää olla oikeus niin riittäviin sosiaali- ja terveyspalveluihin. Mm. Ja myöskin näiden hyvinvointialueiden rahoituksen lähtökohtana on se sama juttu. Mm. Et vaikka niillä on niin raamit, johon niiden pitää niin pyrkiä, niin hyvinvointialueella on aina mahdollisuus hakea sitä lisärahoitusta valtiolta. Me Tähän mennessä yksikään alue ei ole sitä hakenut. Ja me ei tulla siihen myöskään niin kuin kannustamaan. Koska silloin se tarkoittaa sitä, että se alue menettää jonkun verran myöskin sitä itsehallintoa. Että ne ehdot, mitä tullaan niin kuin alueelle asettamaan ja se mankeli, mihin ne joutuu, niin se tulee olemaan niin epämiellyttävää, siellä, siellä, okay, siellä on mankeli. siellä on mankeli. Kun mä miettin just sitä, mulla on niin kuin hakemukset vetämässä erinäisiin hyvinvointialueisiin tällaisia johtajapaikkoja, missä mä saan... Niin kuin tuplattua mun nykyisen palkan. Ja mä totesin sen, että koska tämä perustuslaki määrittää näin, niin sillä itse asiassa, että joo joo, jos joku haastattelee, niin mä sanon, joo joo, mä mietin tosi paljon sitä, että miten me saataisiin aikaiseksi enemmän parempaa vähemmällä. Mutta tämä ei nyt vaan onnistunut, vaikka mä oon tällainen sairaan hyvä niin kuin, tuota, tehostaja, niin tämä ei nyt vaan onnistunut. Nyt on, nyt on vaan niin, että budjetissa on 2 miljardit se niin joudut mankeliin. Mut mm. mä oon, joudun siis mankeliin. Se ei ole vaan se, että mä kerron niin Orpolle, että sorry dude, että niin kuin can't help it, it, it että, keksipä purra mulla jostain pari miljardia lisää, että tota, kato kun perustuslaki. Joo, siis voisi verrata siitä niin kuin tähän koko Suomen, Suomen julkiseen tilanteeseen. Niin kuin tiedätte, niin kuin mm. tällä hetkellä niin kuin hallituksen päänsärky on se, että mistä saadaan niin kuin säästöt. Ja mm. tässä on vähän niin kuin sama tilanne, että jos ei Suomi niin kuin niitä itse tee, niin EU pakottaa ne tekemään. Ja tässä on niin hyvinvointialueiden osalta niin ihan sama juttu. Eli tavallaan on oikeus ikään kuin saada lisärahoitusta, jos se pystytään niin kuin, perustelemaan, että sitä tarvitaan niiden, näiden peruspalveluiden tekemiseen. Mutta mm. silloin joutuu ikään kuin tekemään valtion pakottamana ne muutokset, jotka pitäisi muutenkin tehdä. Mutta jos me ollaan Et tosi niin kuin, hyviä hyötyä. kavereita ja mä oon jossain tällaisella alueella ja sitten mä, todet, mä totean vaan, että hei, että, että tosiaan niin, niin me tarvitaan nyt niin kuin yksi helvetin iso rakennus lisää tähän näin ja se täyteen kaiken näköistä hoito härpäkettä, että tota, pari miljardia maksaisi, että tota, eikö tämä nyt onnistu, että come on, mä, mä lounaan. Ni, niin tota, tämä ei niin siis onnistu, vaan Joo, jostain ei. tulee sellainen maankeli. Joo, ei, ei se onnistu, vaan siis se aina arviointi tämän tyyppisessä tilanteessa, että jos sä joudut ottamaan enemmän niin kuin lainaa, jota sun niin kuin talous kestää, hmm. niin silloin se joudut ollut sellaiseen mankeliin, jossa se joutuu ensinnäkin perustelemaan se, että millä tavalla se on niin kuin välttämätön niin peruspalveluiden osalta. Ja jos niin kuin sitten porukkana todetaan tällaisessa työryhmässä, että se on niin kuin välttämätön, niin silloin se on aina lätkästään se ehto siitä, että sun pitää se lainanhoitokyky varmistaa. Ja mitä se lainanhoitokyky tarkoittaa, no se tarkoittaa niitä säästöjä. Ja tämän takia tuolla niinku puol tällä hetkellä niitä säästöohjelmia tekee, koska niillä on ollut välttämättömiä vaikka niinku investointeja terveysasemiin tai vaikka sairaalahankkeisiin, niin ne on joutunut sitten ikään kuin valtioneuvoston pakottamana niihin säästöohjelmiin. Et se, että se niinku että on se mankeli. Se on nimenomaan valtioneuvosto on se mankeli. Ja tässä niinku aina sanotaan, että se pahis tässä on niinku VM. Ei se on, niinku, siis mehän se on vaan vaan niinku Se ei ole VM, Kyllä, vaan se on siis, siis Nämä laithan on eduskunnassa säädetty. Ja mm. mehän niinku tavallaan VMS, me ollaan niinku Lippaa, vedetään niin kuin ikään peretään koko aikaa ja todetaan, että lakeja luetaan ja lakien mukaan niin kuin mennään eteenpäin. Miten se hierarkia itse asiassa näyttää? Kuka on siellä niin kuin kukkulan kuningas, niin kuin, okay, lakisäätäjät, okei, okay, fine, siis eduskunta, mutta mut sen jälkeen se on niin valtionneuvosto, onko se sitten VM, miten tämä menee? No, kaikilla on oma rooli. Mutta jos miettii, että missä ne niinku tärkeimmät pelurit on, niin, niin eduskunta niinku, on niinku, ykköspeluri. Jos mietitään niitä natsoja vaan ihan, tämän, kuka määrää eniten. Niin, niin tota... Kyllä se eduskunta on. Siis eduskuntahan määrittää siis sen, että mitkä on ne tehtävät. Mm. Se antaa niinku lait, joilla hyvinvointialueet ne palvelut tekee. Yes. Ja siinä niinku ykkösjuttu on se, että niistä laista pitää koko aika tehdä vähemmän ikään kuin sellaiset yksityiskohtaiset, jotta hyvinvointialueilla on oikeasti nyt pelimerkit sit lähtee miettimään sitä toiminnan uudistamista. Sen, tähän liittyy se klassinen juttu, mikä nyt kun toteaa, niin se on niin kuin vähän niin kuin tällainen itsemurha, kun toteaa nämä, niin nämä hoitajamitoitukset esimerkiksi. Mm. Niin siinä on ollut tosi hyvä tarkoitus säätää vaikka sitä, että kuinka paljon hoitajia sulla pitää olla, mutta se on samalla myöskin sitonut kädet. Mm. Se on tarkoittanut sitä, että kun ihmisistä on pulaa, niin hinnat on noussut. Se on tarkoittanut sitä, että sinä ei kaikkiaan saada työtä työntekijöitä, jolloin sitten ihmisiä on jouduttu laittamaan vaikka jonnekin yhteisöllisen asumisen tai kotisairaanhoitoon. Mm. Tässä niin lainsäätäjältä vaaditaan niin jatkossa tosi tarkkaa paikkaa, että annetaan niin se asia ja lakeja alueelle, jotta ne pystytään niin kuin alueella tekemään. Okay. Mutta se todelliset niin kuin tavallaan mahtipelurithan tässä on tuolla hyvinvointialueella. Siellä on kuulkaas hyvinvointialueen johtaja. Ei kannata ihan vielä hakeutua, vaikka kova kovapalkkaisia töitä on, koska se on, mä väitän, että ne on Suomen hankalimmat johtamistehtävät tällä hetkellä. Mm. Ette löydä mistään niin pörssiystin firmastakaan niin hankala hommaa kuin heillä. Se on nimittäin niin julkisesti näkyvää, siellä on Suomen suurimmat työnantajat kyseessä, siellä on poliittinen paine, jota ei pörssiyhtiöissä esimerkiksi ole siellä on niin läjäpäin läjä niin valtuutettu ja siellä on aluehallituksen puheenjohtaja, jonka kanssa pitää olla niin kuin hyvissä väleissä. Ja koko ajan on niin kuin samanlainen ikään kuin irtisanomisuhka kuin vaikkapa jossain pörssiyhtiöiden johdossa. On. Ai, onko siellä johtosopimus? On, on kyllä. Johtoja on siellä sellainen. lain mukaan. Niin, niin, ei, niin, ole ei, kuule. ei ole mikään se on. sellainen, että täytyy älä, vielä hakeudu, älä vielä hakeudu. <hah> <siitä>. <hah> ei heim, et Sä tietysti, olit, että Se on niin lepposan virkamiespaikka siellä. Niin, niin, mutta se kyllä. Tota... Siis seuraavan kerran, kun joku lehti huutaa sitä, että ne saa liikaa palkkaa, niin sanoit, että niiden palkat pitäisi oikeasti tuplata. Niillä on kyllä Suomen vaativin johtamistehtävä, väitä. Mm. Mutta jos me vielä tehdään tämä tää tota hierarkia tässä, niin eduskunta, ö, sitten valtioneuvosto, onko se sit VM, mm. sitten VM, sitten hyvinvointialueiden pääjehut. Joo, kyllä. Siinä on sellainen kolmiyhteys. Kolmi mm. Joo, ja, ja, ja siitä sitten, kun mennään alaspäin, niin sitten siellä on niin kuin hyvinvointialueen, onko se nyt sitten jonkunnäköinen johtoryhmä, Joo, kyllä on. Siis siellä on yleensä siis siellä on tiettyjä toimilajohtajia, siellä on konsernijohtaja, sit siellä on niin sote johtaja ja pelastustoimen johtaja, jotka muodostavat niinku sen johtamisen niinku ytimen. Ja. Alueet on tietysti vähän organisoitunut eri tavoin, mutta käytännössä siellä on noin kymmenkunta aina suurin piirtein johtoryhmä paikkaa. Ja, ja sitten se, mikä on myöskin siellä niinku hyvin tärkeä, on se poliittinen puoli. Et jokaisella hyvinvointialueella on vaalit Oikeasti. tai valtuustot ja ihan ykköstoimija on siellä aluehallituksen puheenjohtaja. Ja hei siis. Kohta puoliin vuoden päästään tässä käydään vaalit. Eli kunta- ja aluevaalit, eli se on tosi merkittävä meidän kaikkien suomalaisten kannalta. Pitäisikö me aloittaa meidän sote sitä kautta, että... Niin, politiikan kannalta? Niin, siinä Onko se semmoinen paikka, että siinä kannattaisi lähteä mukaan? O onko, se, mm. onko se niin kuin nämä poliitikot, paikallispoliitikot, onko ne niin kuin tällainen... He... Tällainen tota kampaviineripaikka, eihän siitä, siellä, että saa ta niinku hyvät eihän liksat ja... ja valtuuston, eihän ei valtuuston tarjoulusta sentään nipistetä niin siellä, että tota, vaikka vähän muita säästöjä hyvinvointialueella tehdä. Joo siis, joo, siis monethan sanoo, että hei, tämä hommahan hoituu sillä, että me lopetetaan ne kokouspalkkiot ja me lopetetaan myöskin kaikenlaiset tästä valtuustoryhmien tuet, mutta hei, haluaa niistä saada niinku muutaman miljoonaan siitä niinku potista. Me puhutaan niinku 28 miljardin euron potista, niin se on ihan nappikauppaa. Ja siis tuota, mikä on 80, 82 miljoonaa, mikä se on? 28 miljardia on 28. siis se hyvinvointialueiden talouden koko. Sitten kun se kasvaa siitä joka vuosi sen miljardin euroa, niin siis laskikaa, kuinka monta vuotta menee, että me ollaan niin 30 kolmessa kymmenessä. Alkuintrossa me sanoin 20 miljardia, mutta Meillä onkin isompi projektijohtaja. Tää niin meillä se on 28 miljardia. 28 niin, miljardin niin, projektijohtaja Tää paikalla sitten. Joo, joo. Sorry, sorry, mä vähän jotenkin... Niinku... joo, ei kannata vähätellä Tämä on tätä. Siis sun joo. merkitystä. Mutta vuoden päästä, niin se olisi kulkaa sitten 29 miljardia. Ja se pyöristyy jo 30, ja kohta se onkin jo 30. Niin, ja jos, hmm. siis miettikää tätä yhtälöä, että meillä tällä hetkellä menee niin valtion budjetista, menee neljännes siihen. Kohta meillä menee kolmannes. Missä on se raja, Mm. Siis missä vaiheessa tekin alatte siitä niin kuin kansalaisena vaatimaan, että hei, ei me ei voi kaikki rahat niin. mennä soteen, joku pitäisi mennä myöskin huolehtimaan meidän no, lapsien no, opetuksesta no sitä, hei. ja niin. joku tarvitsisi ostaa puolustusvoimillekin vähän uusia sinkoja, no, että no. se ei voi olla että yhtälö, ei voi mennä näin. Jokaiselta kansalaiselta sellainen, jos on lähellä 30 miljardia, 5 miljoonaa asukasta, niin se on niin 5-6 tonnia per asukas menee tähän niin kyllä se rupeaa olla jo semmoinen summa, että sitä pitäisi jokaisen vähän kiinnostua, että mitä sillä oikeasti tehdään, onko se niinku järkevässä tehokkaassa käytössä. Mutta hei, palataan vielä tähän tota, portaussysteemiin. Jossain mediassa oli sanottu, että kun ne hyvinvointialueet, esimerkkinä sieltä hyvinvointialueen johtajasta, ihan ruohonjuuritason työntekijän, niin yhdeksän porrasta tässä matkalla, niin eikö tämä ole vähän tämmöinen kekkosen aikainen tota hallintorakenne siinä, että on niinku Aina monta johtoporrasta ja sitten oikeasti se suorittava taso siellä niinku todella, todella kaukana sieltä niin kuin johdosta. Et eikö tätä olisi voinut vähän niin kuin saada poistettua? Esimerkiksi meillä täällä Nuudetissa meillä on kolme tasoa niin kuin tota, ja hyvin pärjätään. Ja me pyöritetään yli puolen miljoonan asiakkaan pankkiasioita täällä vähän sama homma kuin jollain hyvinvointialueella, että ei se siitä niin kuin asiakkaiden lukumäärästä välttämättä se taso ja lukumäärä, se vaatimukset tuu, mutta mitä se itse näet sitten? Olisiko, se... tätä pitänyt vähän niin kuin siinä vaiheessa, kun tänä uudestaan nyt lähdettiin liikkeelle, niin vähän niin kuin tiivistää tätä Joo, asiaa? Ja, ja kuulkaas, tota just tapahtuu. Mutta siis mieti sitä niin kuin että sulla on niin kuin tavallaan firma, joka muodostuu niin kuin siitä, että sinne tuleekin niin kuin kymmenistä organisaatiosta porukka. Odotetaan vaikka No yksi Suomen suurin hyvinvointialue, niin siellä on yli 20 000 porukkaa, Joo. työntekijöitä. Ja se porukka on tullut niin kuin kymmenistä kunnista liikkeenluovutuksella, se on tullut useista kuntayhtymistä luovutuksesta, jolla aletaan niin kuin pikkuhiljaa fuusioitumaan. Siellä on tehty niin kuin organisaatiorakenne, joka on moniportainen, jossa menet vaikka pörssiyhtiöön nyt katsomaan, samankokoiseen pörssiyhtiön, että montako porasta siellä on. Mm. Kyllä siellä aika monta porasta tarvitaan, että päästään niinku ihan sinne niinku työyksikkötasolle, vaikkapa johonkin niinku lääkäreiden johtamisen taholle, että kukaan oikeasti niinku sen terveyskeskuslääkärin esimies, että siellä on aika monta porasta. Mutta kyllä tässä niinku tapahtuu sitä niinku muutosta, että jo nyt itse asiassa hyvinvointialueet on lähtenyt yksinkertaistamaan sitä niinku organisaation rakennetta. Ja se mikä ei ole näkynyt mediassa on se, että monilla hyvinvointialueilla on ollut jo nyt ensimmäisen vuoden aikana jopa kolme, neljä YT-kierrosta jossa nimenomaan on sitä niin kuin johtoporastakin harvennettu. Sieltä on lähtenyt kymmeniä johtajia pois. Ja mä väitän, että koko maan tasolla on niin kuin satoja johtajia lähtenyt Onko hallinto pois? oikeasti? Onko on. näin tapahtunut? On, on. Missä ne uutisoinnit on? Nimenomaan. En missä uutisoinnit on? Näin on tapahtunut niin kuin siis ympäri Suomen. Eli periaatteessa hallinto on kevennetty ja saatu enemmän käsiä sinne ruohonjuuritasolle vai onko se vain hallinto vaan keventynyt? No molempia on tapahtunut. Siis lähtökohtahan on se, että kun hyvinvointialueella on pidetty, niin kuin vaikka kun on siirtynyt kymmeniä sosiaalijohtajia vaikka kunnista hyvinvointialalle. niin se on tarkoittanut sitä, että pidetään YT-kierros jolloin sitten haetaan ihmiselle uutta roolia, kysytty, että pystyykö se menemään vaikka sinne niin kuin suorittavaan työhön. Mutta kyllä se on tarkoittanut myöskin niitä irtisanomisia niissä tilanteissa, kun ei ottanut sitten sitä työtä vastaan. Niin eli ne ei ole vaan ollut prosessi siitä, että siirretään se, se työsuhde niin yhdestä paikasta toiseen, vaan siihen on oikeasti niin kuin karsittu jengiä. Joo, joo, siis mä väitän, että kaikki Suomen hyvinvointialueet käy lävittä tämän YT-kierroksen, jossa tehdään irtisanomisia. Lomautuksia on tehty vaan niin kuin muutamilla alueilla, koska se lomautus on hyvin niin lyhyjäänteinen kierroksia, mm. mutta tilanteita tehdä. Jollakin alueella puhutaan jopa satojen, satojen henkilöiden niin kuin irtisanomisista tästä niin kuin hallinnosta. Mutta ei tähän kustannuspaineeseen nyt tuo suurtakaan merkitystä sitten iso kuva vielä. Se on yksi keino. Joo. Siis, tässä tarvitaan niin fuusion jälkeinen saneeraus. Tästä tarvitaan, mutta ennen kaikkea tarvitaan se fuusion jälkeinen ikään kuin uudistuminen. jos te mietitte, että niin kuin, tämän kokoinen fuusio tehdään, niin ei kai kukaan ajattele, että se yhtiö niin kuin, vaan ottaa, että hei, me jatketaan niin kuin SIS, vaan totta kai se miettii niin se liiketoimintastrategiansa uusiksi, se miettii palluverkkonsa uusiksi, mitä fuusioitunut tavaraa asioilla on, se tekee duodiligenssin kunnolla jo siinä niin fuusioitumisvaiheessa. Se on hyvin erinäköinen yhtiö, se on ihan eri tavalla sanerattukin yhtiö sen jälkeen. Mm. Mutta kyllä ne suurimmat vaikutukset saadaan nimenomaan sieltä niin palluun rakenteen puolelta. Joka muutos kestää kyllä vuosia, jostain myöskin ne säästöt saadaan. Eli, eli, eli tehdään niin enemmän asioita paremmin vähemmällä. Kyllä, siis tarkoittaa ihan käytännössä vaikka sitä, että laitetaan jarru siihen, että erikoissairaan menot ei saa kasvaa. tarkoittaa sitä, että laitetaan sinne niin kuin, paukut sinne perusterveydenhuoltoon, jolloin meillä ei synny niitä uusia niin kuin, asiakkuuksia vaikka sinne erikoissairaanhoitoon. Se tarkoittaa nimenomaan sitä, että, että vaikka siellä vanhusten hoitoon mietitään, että millä tasolla ihmisten pitää olla, laitetaan ne palveluketjut kunnossa, ettei ne mummot makaa siellä laitoshoidossa, vaan on just siellä ikään kuin oikeassa paikassa, missä pitääkin olla. Ja täältä nimenomaan myöskin ne, niin kuin ne euromääräiset hyödyt sitten saadaan aikaiseksi tai mietitään vaikka, jos alueella on kaksi sairaalaa, niin mietitään ne työnjaot. Olisiko se vaikka kuitenkin, että se on yksi sairaala, jossa on kaksi kampusta, mutta niin, että siellä tavallaan niin kuin, ei joka paikassa tehdä niin kuin samoja asioita päällekkäin. Hmm. Mites, mites tota, kansainvälisessä vertailussa, onko mun mielikuva ihan pielessä, mutta tota, et, et suomalainen terveydenhuolto on kuitenkin jo alun perin ollut siis suhteellisen tehokasta, niin kuin jos vertaa esimerkiksi johonkin jenkkilään. On se, on se tehokasta, kyllä. Olkoon nyt sitten, että demografia pakottaa meidät niin kuin tekemään muutoksia, mutta se ei ole ollut sellainen, niin kuin, jos mietitään niin kuin, kustannuksia per kansalainen niin, tai jotain tällaista suhdelukua, niin se on ollut a, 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 ainakin niin kuin jossain keskikastissa että se, niin kuin kansainvälisessä vertailussa, että Joo, se siis... ei ole ollut sellainen... Niin kuin, Mitenkään hirveän kallis. Kyllä, systeema. se on just näin, mutta siis se suomalainen ongelmahan on se, että, että sun on pitänyt päästä niinku palveluiden äärellä. Et jos sä sitten niinku oikeasti pääset johonkin niinku leikkaukseen, niin meillä on niinku ihan huippu, huippuhommasti tämä hoito, mutta se, että sä pääset niinku palveluiden äärelle, on se suomalainen ongelma. Jos sä oot työterveydessä, niin eihän sulla ole niinku mitään, mitään ongelmaa, mutta jos et sä et ole työterveydessä, jos saat vaikka työtön tai muuten niinku sen työterveydenhuollon ulkopuolella, niin sä et ole päässyt äärelle. Mi Mistä se johtuu? No, Siis Väänä monesta asiasta. Se on johtunut nimenomaan just siitä, että me ollaan niinku liikaa painotettu sitten ja liikaa resursseja on mennyt sinne erikoissairaanhoitoon ja samanaikaisesti se, niinku se perustason pallut on näivettynyt. Se, niin, eli siis siellä se ei ollut huolta. tilaa siis? Ne ei ollut. Niinku, rahaa ja laittaa paukkuja muuten kuin okay. yes. sitten Toisaalta meillä on myöskin tietysti tämä vinouma siinä, että meillä on niinku niin vahva tämä työterveydenhuolto, joka pitää huolta niinku työikäisestä väestöstä. Mutta mun pointti on, että siihen työterveydenhuoltosta ei pidä nyt puuttua, vaikka jotkut haluaisivat. Koska nyt pitää antaa nimenomaan niinku työrauha meille hyvin niinku hyvinvointialueelle jauhaa sitä ikään kuin hyötyä tästä niinku uudistuksesta, eikä tehdä enää muita rakenteellisia uudistuksia tässä niinku rinnalla. Ja te ette halua mitään altoa työterveyden puolelta sinne julkiseen puolelle, kun te haluatte nyt saada nämä prosessit no, rokkamaan siis, siis, Joo, siis Pitkällä aikavälillä me pitää kaikki miettiä niinku totta kai niinku uusiksi. Me pitää miettiä se, että tarvitaanko meitä kannustimia, kannustimia meidän soteen. Niin tämä klassinen vaikka maakuntavero, me tarvitaan niinku mietintää sitä, että onko tämä työterveydenhuolto sellainen, joka itse asiassa pitäisi jollain tavalla niinku ottaa tähän kuvion mukaan. Totta kai näitä niin pitää funtsia, mutta just nyt ei ole se aika, koska just nyt meidän pitää niin antaa se työrauha näille alueille jauhaa ne hyödyt. Koska kelatkaa, mitä, jos me nyt alettaisiin niin puhumaan, että hei, me laitetaankin tämä sote uusiksi. Mm. Mitä tapahtuu? Kaikki se tekeminen pysähtyy saman tien. Mm. Siis mä oon tämän nähnyt niin monta kertaa, että jos vähänkin väläytellään jotain rakenteellisia muutoksia, niin lapaset putoavat, niin. koska ihmisluonte on aika mielenkiintoinen. Sä ajattelet, että hei, joku muu tulee ja pelastaa, mutta mun ei tarvitse tehdä mitään. Mun ei tarvitse tehdä niitä vaikeita päätöksiä nyt tästä ollenkaan. Mm. Et mä voin jatkaa niin tällaisena, että sitten tulee joku valtio, joka tuo jonkun ison rahapotin tähän ja pelastaa koko asian. Niin periaatteessa, periaatteessa sun viesti on se, että tota, mitään tämmöistä silver bulleti ei ole tulossa. Ettei, nyt meillä on 22 hyvinvointialuetta, näillä mennään niin kuin eteenpäin. Eli tehkää siellä alueen sisällä ne tarvittavat toimenpiteet ja tätsit. Kyllä, pulinat mm. pois. Mm. Ja, ja kyllä, se täytyy sanoa, että, että niin kuin 28 miljardin organisaatio, jos on monta 000 tuhatta siellä nyt olikaan duunissa. Ja tässä niin kuin fuusiotasolla, niin, niin tämähän on niin järkälemäinen projekti. Siis joku Nokian luusentinosto niin on niin hyttyisen Piero Saharassa suhteessa tähän projektiin. Joo. Ja, ja, tota, ja, ja siinä mielessä, niin, niin, niin tota, kyllä se Nokian toimari taitaa tienata vielä vähän enemmän kuin se hyvinvointialueen pääjehu. Mm. Joo, se on just näin. Eli tämä on niinkun, niinkun haasteellisuudessaan niinkun, sitten vielä kaiken lisäksi ihan ekstelillä ja koska sulla on sitten vielä se poliittinen eh, voima siellä taustalla, joka ei välttämättä ole niinkun, rationaalinen edes, vaan sun täytyy niinkun, yrittää tasapainolla sillä, että, että tota, et, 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 niinkun, tietyt piirit ei niinkun, vedä kilonkaupalla herneitä nenää, jolloin se koko tekeminen loppuu sen takia, vaan sinun täytyy niin kun toisaalta niin kun topuutella niin kun poliittista tahtotilaa ja sitten toisaalta ajaa tällaista tolkutonta niin yritysten fuusioita ja, ja sitten laittaa yt päälle, pyörittää jengiä niin pihalle sieltä ja sitten samalla keksiä ö, uusia tapoja tehdä enempää tai parempaa vähemmällä. No Siinähän se oli hyvin kiteytetty. Hmm. Toi hyvin kuvastaa tilannetta. tota, kun tässä varmaan yksi tässä kriteeri on tämmöinen johtaminen. ja näillä hyvinvointialueilla näillä on erilaiset taustat siitä, että miten ne laitettiin nyt yhteen tässä, tässä tota, reilu vuosi sitten. Nyt on kokonainen vuosi takana tätä yhteiseloa hyvinvointialueella. Mikä on Suomen paras hyvinvointialue, jos nyt mitataan näitä lukuja, mitä, mitä teki siellä tota, valtiovarainministeriössä katsotte, että kuka on semmoinen niinku referenssi tällä hetkellä, kuka johtaa tätä kisa, niin sanotusti, että ne tekee asiat fiksuiten tehokkuusmittareilla tai jollain muulla kriteerillä, mitä te seuraatte? Tämä on hyvä kysymys, mutta me ei anneta koskaan niin kuin, hyviä esimerkkejä tai huonoja esimerkkejä, koska kyllä me niin kuin, halutaan antaa niin kuin se ikään kuin viesti, että kaikki alueet tällä hetkellä on niin kuin, elinkelpoisia. Eli kaikilla alueilla itse asiassa tehdään niin kuin, tällä hetkellä hyvää duunia. Ja siis on muistettava se, että nämä lähtee niin ponnistamaan niin eri tasoilta. Totta kai, joku, mutta... joku oli tehnyt jo... Totta... Millä tavalla nämä, nämä lähtökohdat ovat eri? No siis esimerkiksi odotetaan vaikka Pohjois-Karjala. Pohjois-Karjalassa on toiminut jo tosi pitkään tällainen niin sanottu integroitune kuntayhtymä, joka otti sitten ikään kuin ne hyvinvointialoitteen tehtävät. Eli siellä oli ikään kuin jo kaikki tietojärjestelmät yhdistetty. Mm. Siellä oli palkkoja harmonisoitu tosi pitkälle ja tehty niin kuin ikään kuin sitä pohjatyötä. Niin onhan se nyt ihan eri tavalla niin kuin taso lähtee ponnistamaan. Sitä Ne pystyy nyt tällä hetkellä oikeasti miettimään, että mikä on se optimaalinen palluverkko, miten kehitetään liikkuvia palluita. Puhumaan paljon niistä palluiden sisällöistä konkreettisesti ihmisillä. Mutta sitten jos me otetaan vaikka joku varsinais-Suomi, Pirkanmaa, länsi uusimaa vaikka tästä niinku pääkaupunkiseudulta, jossa on siis kymmenien organisaatioiden fuusio tapahtunut, niin siellähän ne ponnistaa niinku ihan eri tasolta. He joutuvat pistämään paljon paukkuja nyt just nimenomaan siihen niinku vaikkapa YT-kierroksiin, siihen, että siellä niinku tietojärjestelmät saadaan toimimaan. Siellä on kuulkaas jollain alueella, saattaa olla niinku yhdenkin työntekijän pöydällä niinku useita tietokoneita kolme, neljä erilaista näyttöä jonka kautta ne niin, niin, erilaisia tietojärjestelmiä käyttää, koska ne on vielä niin, niin, erilaiset ne järjestelmät, mitä on peritty. Mm. Ja tässä kestää niin, niin, pidempään. Ja sen takia näitä ei niin, pidä verrata tässä tilanteessa niin, toisiinsa, vaan verrata sitä, että onko heillä niin, olemassa niin, konkreettinen suunnitelma siitä eteenpäin. Eli jokainen hyvinvointialue on erilainen. On, on. Juuri näin. No mutta lukioitakin reitataan, ei välttämättä sen, että mistä tulee parhaat kirjoituksissa nämä arvosanat, vaan se, että mikä on se kehitys. Lähtötasa, versus se, että mitä sieltä ulos pääsee, niin onko nyt semmoista, että saako joku ö, hyvinvointialue sulta erikoismaininnan, he on niinku petrannut tässä vuoden aikana todella hyvin siitä lähtötasoon lähden tai jotain muuta, tai kuka se nyt on vielä niinku siellä pahdampohjimmaisena? Onko ne ne, jotka käyttää eniten tota yli budjetin sitten varoja vai täytyyhän teillä nyt, jos on iso projekti, joka on niinku 30 miljardia kooltaan, niin tarkka seuranta olla. Että tiedätte, sulta oikeasti varmaan löytyisi se lista tota, apteekin hyllyltä, mutta jotain osviittaa voisit kertoa. Joo, eikö se ole hyvä, että jätetään vähän niinku seuraajillekin vähän niinku itsekin pohdittavaksi, että kukahan tässä olisi se paras ja pahdan pohjimmainen. Mutta jos lähtee siitä, että itse asiassa, en tiedä, oletteko huomannut mediasta sellaista uutisointia, mutta mehän olemme toipumaan jo koronasta. Itse asiassa alueellahan jonot esimerkiksi hoitoihin, hoitoihin perusterveydenhuoltoon ja myös erikoissairaanhoitoon. Sehän niin kuin jonojen kasvuhan on pysähtynyt jo ja mennyt parempaan suuntaan koronajäljet. kun paljon puhuttu siitä, että sote on tullut ja pilannut kaikki, niin eihän se niin ole ollut. Jopa hoitotakuu toteutuu tällä hetkellä paremmin, että ihmiset pääsevät niin lain edellyttämässä ajassa vaikka terveydenhuollon piiriin. Et koko maan tasolla on niin kuin menty jo parempaan suuntaan. Sitten jos miettii niistä, että missä alueella on taas menty niin kuin tosi fiksusti eteenpäin, niin nostetaan vähän niin kuin sellainen alue, mitä en ole koskaan nostanut esiin. Vaikka Pohjanmaa, siis Vaasan seutu, on tehnyt tosi merkittävää työtä nyt vuoden aikana, ja on ollut hommia paremmin. No nehän hommia aina tekee, ne pohjanmaalaiset. Niin, ja Pohjanmaalla, Pohjanmaalla on siis sekin, että totta kai siellä on niin kuin terveempi väestö kuin muualla. Mm. Potentiaalia on niin kuin paljonkin. Mutta esimerkiksi niin kuin hyvä esimerkki viime päiviltä on se, että he ovat pystyneet omalla tällaisella niin kuin teknisellä alustallaan saamaan niin hoitajia paremmin, tällaisiin niin sijaisuuskeikkoihin ja muihin ja niin kuin, sitä hoitajapulaa niin kuin, ratkottua sitä kautta. Ja on niin fiksusti menty eteenpäin myöskin niin kuin, talouden tasapainottamisessa. Et kyllä meillä on niin kuin, hyviä esimerkkejä. No Toinen vaikka Pohjois-Pohjanmaa. Mm. Siellä on taidettu tehdä jo neljät, YT-kierrokset ja tehty tosi rankkaa ikään kuin, talouden sopeuttamisohjelma. Niin ja ei jos joku niin ajattelee sitä, tehtyä. että, että me täällä lainausmerkeissä rahamiehet istutaan täällä ja niin kuin, vaan toivotaan, että tehdään tosi rankkoja yteitä, niin, niin eihän se siis, kyllähän, no mäkin on ollut työttömänä vuoden päivät, mä oon puhunut siitä aikaisemmin täällä, kyllä me tiedetään, että nämä on rankkoja ja nämä on niin siis henkilötasolla jopa tragedioita. Et nythän ei ole kyse siitä, vaan kyse on vain siitä, että meidän on tehtävä jotain, meidän on pakko tehdä jotain tälle koko sote-kokonaisuudelle, että meillä on siihen varaa. nämä, niin kaksi asiaa ei voi niin ajatella erillään toisistaan, vaan ne on, Yksi osa sitä yhtä ja samaa. Kyllä. Ja ja Mutta mut, ne, on, ne on myöskin niinku äärimmäisen niinku epämiellyttäviä projekteja viedä läpi. Ei kukaan e, YTEen niinku läpi esimieskään tai niinku toimari tai mikä tahansa. Eihän se ole niinku mitenkään liekeässä siitä hommasta, vaan se on niinku rankimpia kokemuksia, mitä sulla niinku uran aikana on. Mm. Et, et, et mä halusin vaan niinku tällaisella lyhyellä puheenvuorolla niinku alleviivata sitä, että nämä että tota, on rankkoja juttuja ja kyllä me kaikki se ymmärretään yhtä lailla, niin meidän täytyy myös ymmärtää että samassa he, hengenvedossa se, että meidän on pakko tehdä jotain, että me saadaan niinku kuluja alas ja, ja tota, tehokkuutta lisättyä ja, ja, ja jos yhdistää kymmenen toimia, jotka on tehnyt periaatteessa samaa asiaa, niin jos ne yhdistää yhteen, niin eihän siinä synny mitään säästöä, jos ne kaikki rekrytoidaan uudestaan siihen uuteen. Okei, okay, vähän rivien välistä mä luen nyt sillä, että Pohjanmaa häjyt oli thumbs up, Etelä-Karjala, ja sitten tämä jonkinnäköinen pieni tarkkailuluokka nyt oli sitten se tota, Länsi suomi Länsi-Uusimaa ja oliko se Pirkanmaa sitten? ei, että, ei, tota... ei suomi siis Länsi-Uusimaa tekee tosi hyvää duunia tällä hetkellä. Mm. Siis mä ottaisin tarkkailuluokalle ne, joilla siis viime vuoden vaikkapa alijäämät oli koko maan tason keski, keskivertoa niin kuin tota, suuremmat ja ne, joilla myöskin tämän vuoden talousarvio on niin, että se on keskivertoa se alijäämät. Ketä siellä on suurempi? No siellä on vaikkapa laaksoa Vantaa, Keravaa, Lapin kaltaisia alueita. Mm. Ja kyllä mä niin kuin heinät tarkkailisin nyt tosi paljon sitä, että löytyy se niin konkreettinen suunnitelma, että se talous saadaan. Onko siellä kukuntaa? fokus nyt? Että siellä on kuitenkin valtuuston. valtuusto, tekee duunia ja hyvinvointialueen johtaja on että se oli pakka se siellä vikalla että jotain täytyisi tehdä sitten. Kyllä on, kyllä ja, on. Ja, ja siis onko tässä niin kuin muuta kannustinta, kannustinta, kuin valtioneuvoston maankeli? Onko meillä kannustimia? Saako jengi bonareita, jos ne niin kuin puolittaa kustannukset, niin saako siitä sitten itselleen niin pari vuosi palkkaa niin kuin bonareita, että, tota, että, et niin well done. No tämäpä justiinsa. Et seuraavan kerran, kun harkitset vaikka hyvinvointialon johtaja pestiin hakeutumista, niin ei siellä tällaisia bonuksia kuulkaas ole. Et se on kyllä Suomen paskimpia duuneja, niin kuin mä tuossa taisin jo todetakin, että et mitään tällaisia niin bonuksia ei ole. Et kyllä niin siis ne porukka, joka tässä on niin kuin duunissa, on niin kuin Isämään puolesta tätä niin kuin tekemässä. Hmm. Et kun tavallaan niin kannustimet tulee sitä kautta, että jos sä pysyt budjetissa, sä saat vaikka kerrytettyä ylijäämää ja sillä tuotettua niin aivan mahtavat pallut ihmisille, mm. niin se niin kuin ihmisten hyvinvointi niin kuin tavallaan siellä niin kuin alueella lisääntyy. Ja jos sitten jää niin kuin rahaa rahaa varten, niin sitä ei niin kuin mikään VM-viskaali pois, vaan alue pystyy sitä käyttämään nimenomaan niin kuin siihen investointeihin ja niiden palveluiden niin parantamiseen. Okei, okay. eli siellä ei varsinaisesti säästetäkään sit mitään, vaan, vaan periaatteessa sit kuitenkin kulutetaan se koko, koko määrä, mikä on Mutta eihän niinku siinä ole mitään järkeä. Sitten sillä alueella siellä kansalaiset saa parempaa palvelua kuin jollain vieressä alueella, mikä hoitaa huonosti hommat. Sitten tulee epätasa-arvo siihen. Nimenomaan. <coughs> tämä on siis se pointti just siitä, että kun paljon puhutaan sitä, että tämä talous on vain taloutta, mutta pikkuhiljahan tämä johtaa siihen, että jos niinku alueet taloudellisesti eriytyy, eli on niitä, jotka on pystynyt kattamaan vaikka vanhat synnit, eli vanhat alijäämät näiltä ensimmäiseltä toimintavuosilta ja alkanut kerryttämään niinku Niin mm. mitä ne tekee? No ne satsaa tietysti siihen, että palvelut uudistuu, tulee digitaalisia palveluita, ne pystyy investoimaan niinku parempiin laitteisiin, parempiin hoitoihin ja muihin. Että talous on yhteydessä, kohtalon yhteydessä myöskin siihen parempiin palveluihin. Ja tämä on nimenomaan se syy, että miksi me niin kannustetaan alueita, että pistäkää se talous kuntoon, koska silloin myöskin ne yhdenvertaiset palvelut toteutuu jokaisella alueella. Että ei ole niin, että sulla voi olla huono talous ja hyvät palvelut, vaan ne on kohtalun yhteydessä kyllä toisiinsa. Se vaan tuppaa olevan niin, että jos ei ole niin, miksi se juoksisit? koko yksityinen sektori toimii, on, on todennut sen kohtalaisen hyväksi ratkaisuksi. Joo, tosi hyvä pointti. Mutta kun te mietitte, että minkälaisia niinku, tyyppejä tuolla on töissä, niin mä väitän, että ne on niinku, vähän niin kuin tämmöisiä Indiana Jonesia ja viimeisen ristiretken sankareita, jotka tällä hetkellä niinku, duunia vetää tuolla alueella. Mm. Että kyllä niillä niinku, intressinä on nimenomaan se, että ne haluaa saada niinku, paremmat palvelut sinne alueelle. Ja se, mikä niin kuin alueita kirittää taas sitten niin kuin koko maan tasolla, on se, että meillä on niin kuin hyvin tarkat niin kuin lainsäädännön edellytykset siitä, että milloin se alue menettää sen itsenäisyyttä sitten, tai on vaarassa menettää sen itsenäisyyden, jos se pysty esimerkiksi taloutta se sen kokonaan siis vai, vai palveluiden? Voi menettää kokonaankin. Mutta no. se, mikä siinä on tavallaan, että mitä huonompi ikään kuin talous on, niin sitä lähempänä se vm 5 on sitä alueen arkea. Mä, mä en usko, kun sä bluffaat nyt. Se just kerrot <laughs> myös, että totta, 22 hyvinvointialuetta säilyy koko aikaa, että tota, et mitään helpotusta siihen ei ole tulossa, ja että siellä alueen sisällä pitää nyt ne ratkaisut tehdä. Ja nyt periaatteessa uhkaillaan, että joutuu mankeliin, että voidaan olla, että täällä tulee VM-kaveri, tai jopa yhdistellään teitä johonkin toiseen, mutta se ei pidä paikkansa sitten. Että niin jompikumpi tässä ei pidä, että joko, joko ne on, pysyy tästä ik ikuisuuteen 22 aluetta, tai sitten niitä mankeloidaan ja yhdistellään. Että kumpi se nyt on sitten? No, molempia. Siis tälläkin hetkellä, siis jos te mietitte, että koska meillä olisi ollut Suomessa tilanne, että kaikki koko Suomi on tehnyt konkreettiset talouden tasapainottamisohjelmat niin soteen, tai niin muutosohjelmat siitä, että mitä palvelut Ei koskaan Suomen historiassa sellaista ole ollut. Ja osittain ne on niin kuin, tavallaan alueet on joutunut siihen menemään sen takia, että valtio on ollut niin kuin, ohjauksellaan tosi tiukasti tässä niin kuin, mukana, nimenomaan, että niin lainannottovaltuuksien niin perusteella, niin kuin on valtioneuvosto edellyttänyt, että ne lähtee niin taloutta sopeuttamaan. Ja siellä on niin kuin, viime kädessä, siellä on se aina se uhka siitä, että jos ei ne pysty niin kuin, niiden pelisääntöjen mukaan mennä, niin ne joutuu siihen niin sanottuun arviointimenettelyyn. Ja se arviointimenettely ei johda automaattisesti siihen, että alueet yhdistetään, mutta se johtuu, johtaa siihen, että alue ei voi tehdä päätöksiä itsenäisesti, vaan tulee niin sanottu tällainen niin kuin toimenpidekielto, että alue joutuu ikään kuin odottamaan sitä, että se arviointimenettely on tehty ja yhdessä mietitty ne toimenpiteet, joilla päästään jaloille. Eli valtuusto menettää vähän valtaansa käytännössä. Kyllä, nimenomaan Joo. se kuuluisa itse. No se on kannustus. Se on ihan tosi. Iso siis jengi vihaa, siis mä en tiedä ketään niin tyyppiä, joka haluaisi lisää esimiehiä. Hmm. Niin ja, siis, ja komitee, niin kuin valtuustoja ja kaiken näköisiä muita päättäjiä sotkemaan siihen, että piirrätkö mä, mä nyt lyijykönällä vai, vai niin ja sitten se on häpeäpaalu. Me sössittiin, me jouduttiin nyt häpeä ja nämä tuli katsomaan meidän päälle nyt, että, että täällä mm -hmm. oikeasti saada homma kuntoon. Niin ja siis me ollaan niinku tyhmiä kuin saappaat, me kruunohan viskaalit. Mm. Siis me ollaan tyhmiä kuin saappaat siinä mielessä, että me ei tunneta niitä paikallisia olosuhteita. Mm. Silloin me tullaan ja vedetään niinku jotenkin keskiarvolukujen perusteella se, että missä pitää olla niinku pallopisteitä, missä on sairaaloiden työjaot. Me ei niitä tiedetä sen takia tämä suomalainen vahvuus on ollut aina se, että ne niin paikalliset päätökset tehdään paikallisesti, koska silloin myöskin se jengi sitoutuu siihen paikallisesti. No onko mitään tällaista best practice jakamista vai onko se sitten sellaista, että joo joo, mutta ei, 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 ei se sovellu tänne. Mulla on tämä mun lempari esimerkki on nämä, tota niin, se nyt Urjalan ja Kilon terveysasemat, jossa, jossa tota, oli 15 vuoden jonat ja, ja tota, sitten ne keksi pistyttää niin aamupäiväksi tällaisen puhelinringin, missä, missä ihmiset sai soittaa soittaa hoitsuille ja sitten siihen keskelle istui yksi lääkäri, joka jakeli niinku reseptejä oikealle vasemmalle ja vasemmalle ja näin ja sitten purettiin niinku viikossa se 15 vuoden jono ja, ja kaikki rokkas sen jälkeen kuulemma ja, ja tota, tästä on ollut jotain kirjoituksia. Ni, niin tota, on, onko tällaista niinku best practice niinku tietopankkia olemassa, Et tässä on tällaisia työkaluja, mitä muut on miettinyt ja hiffannut. ja tämä on näköjään toiminut hyvi, hyvin, että tottakaa tästä koppia, soveltakaa tätä sen lisäksi, että, että keksitte niin kuin tietenkin omia ratkaisuja, vai onko se niin, että kaikki joutuu keksimään sen pyörän niin kuin alusta loppuun? No siis kyllähän se, niin kuin se best practice-tietopankki on niin kuin niiden alueiden johtajien niin kuin pääkopissa. Siis nyt kun meillä on se tilanne, että meillä on oikeasti näitä aika vähän, Meitä on, meillä on se reilu 20 niin tahoa, jotka vastaa näistä palveluista, on niin kuin se järjestämisvastuullinen, niin mm. kyllä siis se, se vuoropuhelun määrä, mikä hyvinvointilla vaikka keskenään on, niin on se aika vilkasta. kyllä ne niin parhaat käytännöt vaihtuu paljon nopeammin kuin aikaisemmin. Ja se mikä on ollut niin kuin ihan hienoa, että tässä vuoden aikana on myöskin lähtenyt liikkeelle, se mikä me ollaan aina vähän pidetty niin kuin huonona on se, että alueet ei ole tehneet niin yhteisiä hankintoja. Nyt nythän esimerkiksi vaikkapa potilastietojärjestelmiä on, on alueet lähtenyt niin kuin ristiin hankkimaan. Siellä on kolme neljän kimppoja, kun ne niitä miettii, että miten ne hankinnat tehdään niin yhdessä, jotta ne saadaan myöskin niin kuin taloudellisemmin hankintoa. Mä ymmärrän tässä IT-järjestelmä hankinnoissa tämä puolitoista vuotta, se oli vaan semmoinen, että nyt piti vaan selviytyä, että to, mitä teillä oli. Tuodaan ne tota järjestelmät tänne ja katsotaan, että saadaan se niinku ensimmäisestä päivästä alkaa tai jollain tavalla tämä homma rokkaamaan. Mutta mediassakin on paljon puhuttu esimerkiksi apotista, mikä on täällä HUSin alueella potilastietojärjestelmä. Ihan kuulemma karsee käyttää. Se on niinku ollut porukka porukkaa hakeutunut vaikka julkiselta jonnekin muualle, missä apotti ei ole käytössä. Ja nyt on 22 aluetta. Tehän nyt näitä investointeja tähän digitalisaation. Jokainen tekee vähän niin kuin eri tavalla, että mikä on nykyinen järjestelmä, miten siihen liitetään asioita. Ja sitten koko Suomessa esimerkiksi kantajärjestelmä, mihin reseptit menee tota, hienosti. niin Pitäisikö nyt olla joku semmoinen niin koordinoitu ohjaus siitä, että jäädytettäisiin, että nyt ei tehdä investointeja näihin tietojärjestelmiin, vaan katsottaisiin koko Suomen levelillä, että tuodaan tänne yksi yhtenä järjestelmä, jota Suomi käyttää, sanotaan vaikka, vuodesta X eteenpäin. Sillä tavalla, että otettaisiin se, se oma kehitys siihen näppeihin, tehtäisiin siihen ne tota, muutokset, mitä, mitä oikeasti tota, tiedetään, että näihin, ja sitten ratkaistaisiin se. Me voitaisiin hyvin ottaa sitten Suomen parhaat koodajat tekemään se järjestelmää, ja that's Miten sä näet tämän niin kuin, tilanteen? Mä näen, ihan täyttä huttua. Miksi? No jos lähtee niin kuin liikkeelle siitä, että mikä se tilanne tällä hetkellä on on se, että sä kuvitella, että saat niinku yksi hyvinvointialue, saat saat toinen hyvinvointialue. Uh -huh. Sulla on tällä hetkellä, saat oot perinnyt siinä niinku fuusion yhteydessä tuhat tietojärjestelmää. Mm. Ne on päällekkäisiä, ne on lomittaisia. Sulla on vaikkapa sama tietojärjestelmä viiteen kertaan eri versiona. Mitä sä lähdet niinku tekemään? Saat siis ihan oma niinku firma ja saat oma firma. No sähän lähdet tietysti miettimään sitä, että miten mä saan sen tuhat tietojärjestelmää ikään kuin harmonisoitua niin, että mulla on niin firman toimitusjohtajana ja firman hallituksella on näpeissä sellainen niin järjestelmäkenttä, jota mä tarviin sen, niin sen oman toiminnan pyörittämiseen. Sä katsot tosi lähelle sun omaa napaa siinä tilanteessa. Ja tätä alueet on lähtenyt tekemään. On ollut moni alueet, jolla on vaikka ne on perinnyt sen tuhat tietojärjestelmää, niin ne on nyt saanut vuoden aikana vähennettyä sitä määrää 500 järjestelmää. Ja siis se on sillisalaattia. Siellä on jopa niinku yksittäisiä niinku sopimuksia, joissa on, ne on erillekin markkapohjaisia sopimuksia. No joskus kuulkaa, silloin on niinku markka-aikana solmittu. Kukaan ei edes tiedä, mitä se on niinku hankittu. Tulee niinku tavallaan niinku laskuvaa, joka maksetaan. Ja sit, sehän niinku pitää laittaa ensin kuntoon. Mikä sulla on niinku se seuraava homma? On se, että sä mietit itse, että sä vastaat oikeasti, sä oot yksi firma. Ja sun pitää hankkia sellainen järjestelmä, jolla sä pystyt sitä järjestämisvastuuta pyörittämään. Silloin sä totta kai niin katselet ympärille sitä, että onko muut alueet ehkä, muut firmat samanlaisessa tilanteessa, voidaanko me hankkia se järjestelmä yhdessä, onko meillä samanlaiset niin kuin, prosessit, onko meillä samanlainen niin kuin, tapa asioita hoitaa, samanlainen vaikkapa organisaatio. Koska eihän ne järjestelmät ole vaan pelkästään sellaisia niin kuin, järjestelmiä, joilla se lääkäri katsoo niin kuin, niitä potilastietoja, tai sosiaalityöntekijä katsoo, niin kuin, että miten, minkälaisia asiakkuuksia sosiaalihuollossa on, vaan ne on toiminnan ohjausjärjestelmiä. Niiden kautta lähtee vaikkapa laskutkin asiakkaille. Ne on hyvin monimutkaisia järjestelmiä. Ja totta kai se, niin kun se kakkosvaihe on se, että sä mietit niin kun se järjestelmäkentän sellaiseksi, että sä itse pärjäät niillä ja pystyt sen toiminnan hoitamaan. Ja saat sen toiminnan uudistumisen käyntiin myöskin. Ja tähän liittyy ne digitaaliset. But, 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 but se, se skaala, niin. Vielä kolmas steppi on se, että me tarvitaan niin kun totta kai se kansallinen visio sitä, että mihin tämä johtaa niin kun kymmenien vuosien päästä. Silloin me tarvitaan... Niin kun varmastikin paljon yhtenäisempiä järjestelmiä ja me tarvitaan myöskin ne yhteiset ikään kuin tiedon rajapinnat, mikä on kantapalveluiden rooli, miten tieto liikkuu järjestelmien välillä, mutta se on vasta se kolmosvaihe. Me ei voida ikään kuin oikaista mutkia, koska taas se johtaisi niin kuin siihen tilanteeseen, jos me nyt lähdetään sanomaan, että hei, me luodaan vaikka koko Suomen tasolle joku yksinäinen, yksittäinen järjestelmä. Mitä tapahtuu? Mm. Kaikki se kehittäminen pysähtyy tuolla alueella ihan totaalisesti ja se ei ole mikään ICT-järjestelmien kehittävinä vaan se on se toiminnan muutos, joka siellä pysähtyy. Mm. Ja nimenomaan nyt pitää laittaa niinku vauhtia sinne. Tämä on mun mielestä niinku yksi todella, todella painava pointti. ja nyt mä niinku tavallaan Se, se niinku antaa sellaisen niinku substanssin sille, kun oikealta ja vasemmalta kuulee paljon siitä, että nyt täytyy antaa sitä työrauhaa. Koska jos ei sitä anneta, niin just niinku sanot, niin sanoit, koko kehittäminen loppuu ja, ja, ja sitten se on niinku game over. Ja, ja sitten niin kuin tavallaan myöskin näin, että nyt kun on niin kuin muutama alue, jotka tekee omia ratkaisuitaan, niin sieltähän niin kuin sitten seilailee pintaa niin ne paremmat ratkaisut, joka myöskin on, niin kuin pystytään hyödyntämään sitten jossain, jossain niin kuin jatkovaiheessa. Että joku joku porukkaan löytää niin kuin paremman ratkaisun kuin toiset. Se, että, että niin kuin on. on, on keskusjohtajana joku Brezhnev istuu siellä ja lyö niin vasaralla pöytää ja toteaa, että minä nyt päätän, että nyt se on jumalauta, se on tuo IBM-systeemi, mikä me tänne hankitaan, niin se, se, no, sehän me tiedetään, miten siinä käy. Joo, <laughs> Joo jos otetaan vaikka konkreettinen esimerkki. Tekin tiedätte, että on niin tällaisia digiklinikoita. On siis tällainen appi, jonka kautta vaikka pääsee niin hoitoon, pääsee etäpalveluiden mm. ja äärelle, voi olla uusia reseptejä. Niin tietysti aika moni kysyy, että miksi jokainen alue nyt miettii sitä, että mikä se heidän näppiratkaisunsa on, miksi niitä digiklinikoita niin kilpailutetaan. Mutta siis pitää muistaa, että sehän appihan on vaan niin jäävuoren huippu. Sen appin takanahan on niin iso määrä niin henkilöstöä, joka hoitaa niitä kontakteja. Jollain alueella saattaa olla niin rahkeet riittää siihen, että se porukka, joka siellä niin vaikka sen digiklinikan takana on, on sitä omaa henkilöstöä, osaan pitää hankkia se niin, että siellä on niin yksityisen palu vaikka hoitajat tai lääkärit siellä taustalla. Ja tämä vaihtelee niin todella paljon. Ja tämä on vasta niin kuin jäävuoren huippu, koska tähän pitää myöskin kytkeä siihen ihan, ihan, ihan fyysiseenkin palvelutoimintaan. Mm. Että on, ja on eri tapoja hoitaa asioita. Onko esimerkiksi etälääkäri osa sellaista niin kuin ikään kuin lääkäriporukkaa ja tällaista niin kuin hoitotiimiä, lääkäritiimiä siellä niin tavallaan niin alueella, vai onko se etälääkärit joku itsenäinen tiimi. Ja tämä, tämä pitää hifauttaa niin hiffauttaa jokaisella porukalla niin erikseen, että sitä ei voi niin kansallisesti mistään okay. niin määrätä. Mä kysyn vähän eri tavalla tämän kysymyksen. Kuinka paljon tästä 28 -sta menee IT-järjestelmiin tästä kokonaissummasta? Onko se merkittävä 28 osa? miljardia niin paljon menee IT-järjestelmiin. En ihan tarkkaa lukua voisi sanoa, mutta sen sanoa, liian vähän. Liian vähän. Aivan liian vähän. No meneekö se 20 miljardia sitten pelkkään niin henkilöstökuluihin tässä vai mihin se raha uppoaa 28 miljardia? No siis jos karkeasti sanoo, niin suurin piirtein puolet menee niin ja puolet menee henkilöstökustannuksiin. Mm. Ja se mitä meillä on niin Suomessa rakastettu on aini, niin, ah niin ihanat seinät. Meillä on siis sote -kiinteistö ja pelastustoimen kiinteistöjä, niin arvatkaas millainen määrä? 11 miljoonaa huone neliömetriä sullakin on itse asiassa varmaan nyt sitten, niin kuin, sulla on, sä omistat kaksi neliöitä sitten niin sote-kiinteistöä. Jokainen sote-työntekijä omistaa kaksi on verran sote jo Onko se ostopalveluissa 50. se, tämä, tämä kulu sitten tota tällä hetkellä vai, vai mihin en se, no, se niin kuin sijoittuu tässä? No se menee aika lailla niin, että, että hyvinvointialueelta menee niin kuin enemmistö siitä kiinteistökustannuksesta, menee itse asiassa tuonne kuntiin. Okay. Eli kunnat omistaa tällä hetkellä niin kuin ne homeiset perusterveydenhuollon kiinteistöt ja vanhain vanhainkodit ja muut, joita se sitten vuokraa hyvinvointialueen. Se on ostopalveluita sitten. Tota, no tässä, se näkyy tässä... vuokramenoissa joo, mm. kyllä. Mutta sitten hyvinvointialueet on omassa omistuksessaan sitten vaikkapa sairaalakiinteistöt ja muut. Tällaisessa niin kuin äärimmäisen digitalisoidussa, niin kuin digitalisoidulla alalla niin, niin se on niin just noin, että ne IT-kustannot on, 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 on niin karkeasti puolet ja sitten henkilöstökulut on toiseksi suurin, selkeästi toisen, toiseksi suurin niin kuluerä. Ja sitten on joku 10-15 prossaa sitä niin muuta sälää. Mutta niinku jos, sä, jos sä, niin hevisti hoidat asioita äh, skaalautuvasti, niin, niin, niin ne suhdeluvut on about ja, tuota. ja, ja, sanotaan, että siinä aikana kun Merita ja Nordea, sitten me Nordea niinku niin ja yritti päästä ja yrittää päästä eroon legacy-systeemeistä, niin, niin, se, että sulla on jotain IT-kuluja, IT niin, niin vasta jotain 15 prosenttia, 20 prosenttia, niin se on aivan liian vähän. Se on just näin. Et, et, et Tähän siis, se, on ihan niin naurettavaa, että et sillä ei niin kuin, maaliin päästä. Joo. Mm. Jos mietitään, että niinku sote tapahtuisi, niin kuin, siis sote ja pankkialahan ei voi varata keskenään. Ei missään tapauksessa. Vaikka joku hoivatyö on niin, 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 intensiivistä. Mutta Joo. tavallaan esimerkkinä sitä voi tietysti katsoa sitä, että miten se kulurakenteen pitäisi kehittyä. Mm. Et jos jollain tavalla pitäisi mittaroida sitä, että miten tämä toiminnanmuutos niin koko maassa menee läpi, niin se on nimenomaan se, että verrataan sitä ict kehittämisbudjettia siihen, että mikä on niin kuin, tavallaan se kulurakenne seiniä ja kuinka paljon henkilöstä meno. Ja näitä välisen suhteen pitäisi lähteä muuttumaan niin, että se ICT-budjetti alkaa kasvamaan. Tähän vielä niin kuin sellainen, että, että sitten toisaalta niin, niin kuin se, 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 mikä on nähnyt niin kuin omakohtaisesti ja niin kuin ylipäätänsä usein näkee yksityisellä puolella, niin on se, että kun sulla on joku CRM-projekti tai joku härpäkeprojekti, joku uusi järjestelmä pitää hankkia, niin se aina menee siihen, Pank, peruspankkijärjestelmä. Näitä on esimerkkejä niin kuin tästäkin kaupungista. Niin, niin tehdään mahtipäätös, Hei, tämä on tosi hyvä, toi toimittaa meille järjestelmän. Ja sitten kun se järjestelmä tuodaan, niin sitten se organisaatio sanoo, mutta hetkinen, että miten me sitten tehdään tämä työvaihe, entä toi työvaihe. Ja, sit, ja, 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 silloin helposti, lähes 90 keissistä väittäisin, niin me, se, se, kuvio menee siihen, että tämä että tota, tää palveluntarjoaja, tämä ratkaisuntarjoaja, tämä järjestelmätarjoaja, niin ottaa kynän esille ja sanoo, että aha, okei, me voidaan kyllä koodata sellainen työvaihe tähän meidän systeemiin. Ja ne tyypillisesti sanoo näin, suostuu tällaiseen, koska se totta kai tarkoittaa sitä, että ne voi laskuttaa ihan helvetisti paljon enemmän kuin mistä ne aiemmin oli, oli kyse. Ja tämä korostaa sitten sen niin kuin johtajuuden niin kuin merkitystä siinä, että se organisaatio, koska se tavoitetilahan on niin kuin lähtökohtaisesti se, että jos sä ostat jonkun järjestelmän, joka kuitenkin toimii siihen tarkoitukseen, mikä sulla on – niin, niin se ei niin, että sitä järjestelmää lähdetään muokkaamaan niihin vanhoihin tapoihin, miten asioita tehdään, vaan just nimenomaan niin, että se porukka ja se organisaatio yrittää keksiä, että miten me saadaan, niin kuin voidaan tehdä tätä meidän samaa duunia sillä tavalla, että se on täysin tämän järjestelmän tukemaa, tämän olemassa olevan järjestelmän tukemaa. Koska tämä suo, että jos lähdetään räätälöimään sitä järjestelmää, hankittua järjestelmää, niin se ei lopu ikinä, koska se johtaa siihen, että ensinnäkin se toimivuus alkaa niin kuin natiseen liitoksissaan, koska ne kehittää sinne järjestelmää asioita, joita siellä ei ole ollut ad hoc räätälöitynä. Ja sitten joka kerta, kun pitää päivittää jotain, niin joka kerta siinä päivityksessä menee niin kuin sata asiaa pieleen, joka täytyy, syntyy pieniä tulipaloja joka puolella, joka sitten täytyy niin kuin käydä räätälöidysti ratkaisemassa. Ja se tarkoittaa sitä, että se, kun sä oot tehnyt sen investointipäätöksen siitä, että hei, me ostetaan tuollainen CRM-järjestelmä tai me ostetaan tuollainen peruspankkijärjestelmä, Sillä on joku budjetti ja siinä budjetissa on lähdetty siitä, että okei, okay, tämä asiakas ostaa tämän härpäkkeen sellaisena kuin se on ja se on suoraan, me voi, aina kun me päivitetään meidän järjestelmää kaikille muille asiakkaille, niin se päivittyy yhtä helposti tälle porokalle, niin niin, tota, niin, niin se budjetti ei enää pidä paikkansa ja myöskin se organisaation tuotanto niin kuin kärsii ihan helvetisti. Että se on niin kuin, sit tulee pelkkää sutta ja sekundaa. Tota, Tämä on jostain syystä niin kuin, tällainen niin kuin, emämoka, mitä tehdään kerta toisensa jälkeen niin kuin, ihan niin kuin, yksityiselläkin puolella. Ja tavallaan toivoisi, tämä on niinku, pitkä puheenvuoro, mutta tavallaan just sitä, että nyt sitten, jos on 22 hyvinvointialuetta, jotka kaikki miettii niitä omia juttuja. Omia pikku räätälöintiä niin siellä. älkää, mm. Jumala auta, lähtekö räätälöimään niitä järjestelmiä, koska sille polulle, kun lähdetään, kukaanhan ei sano ei, koska se, järjestelmä tuottajahan on todella mielissään, jos te lähdette räätälöimään sitä, koska ne voi laskuttaa 600 euroa tunti. Mutta mut älkää lähtekö siihen. pakottakaa itsenne mieluummin siihen olemassa olevaan systeemiin. Joo, prikulle näin. Mutta, Anteeksi kaikille kuulijoille, mutta, mutta tämä on, tää on mutta, sellainen iso painava jota, angsti, Se voi olla, voi olla samaa mieltä, mutta siis kelatkaa myöskin sitä, että miten tätä meidän sote-alaa ollaan niin kuin säädelty niin lainsäädännöllä. Tämä on niin kuin tämä Tala, sitä on, vähän. No siis miettii sitä niin kuin, tavallaan niin kuin, tietojärjestelmäkenttään, niin se joutuu sopeutumaan siihen hyvin niin kuin mikrotarkkaan niin kuin sääntelyyn, mitä meillä niin sote-puolella on. Ja se ehkä niin kuin näyttäytyy sitten taas tällaisena niin kuin järjestelmien harmonisointi tai tällaisena niin kuin järjestelmien niin kuin tavallaan räätälöintipaineena. Jär, järjettömyytänä suomeksi. Kyllä. Kyllä. Ja mm. tämä on nimenomaan se, että missä sitten se eduskunnankin rooli korostuu ja valtion rooli siinä, että meidän pitää saada se normisto sellainen, että se tukee niin kuin nimenomaan sitä toiminnan muutosta on Onko sinulla heti viisi tai kymmenen sä mitä haluaisit? Tai tuota. kolme. Mm. Terveiset eduskuntaa. No kyllä ne lähtee nimenomaan just näistä tota, tietojärjestelmiin liittyvistä niin kuin Kaikki tietosuojaan liittyvät kysymykset on, on mietittävä niin kunnolla rekisterinpitoon liittyvät kysymykset, potilastietojen kirjaamiseen liittyvät kysymykset mahdollisimman niin kuin yksinkertaiseksi niin, että sitten se varsinainen työaika esimerkiksi kuluu siihen, ei järjestelmien naputteluun, vaan niin sä, Nyt se puhutaan siitä eläkerityä. apotin rakenteisesta kirjaamisesta, jota Jota kaikki joutuu taso tekemään, mutta kuka ei hyödy siitä myöhemmässä vaiheessa. Niin ja kysehän on niin ennen kaikkea siitä potilasturvallisuudestakin. Mm. Että asioita kirjataan myöskin sen takia ylös todella paljon tällä niin toimialalla, jotta sitten niin kuin ikään kuin sellaisissa valitustilanteissa, mm. potilasvahinkotilanteissa on niin asiat dokumentoitu. Mutta eikö Suomi.fi ole tämän digitaalisen niin kuin valti, niin kuin julkishallinnon hanke, joka on jo tehnyt tämän periaatteessa jo kertaalleen? Tota... On, on. Sekin kortti pitää käyttää, mutta sehän on vain niin huippu. Siis se, että sä saat vaikka suomi.fin kautta jonkun niin kun hyvinvointialueen kirjeen sähköisesti jatkossa, niin totta kai se vähentää niin post postituskustannuksia, se on tärkeä, se pitää niin kun käyttää hyödyksi. Silloin hmm. puhutaan niin kun sitä miljoonien säästöistä, mutta siis ne isommat volyymit on nimenomaan siellä niin kun toiminnan sisällä, siellä niin kun prosesseissa. Tämä on lähinnä... ihan tavallaan niin nappikauppaa. Joo, me tarkoitin lähinnä sitä, että eikö nämä niin tavallaan, nämä, äh, te, niin kun... Ongelmat on ratkaistu kertaalleen, koska sekin on niin kuin tavallaan, se, se tieto, mikä sieltä löytyy, niin sekin on yhtä lailla pitänyt suojata ja se koskee kaikkia kansalaisia ja, ja YM, YM, et, et, niin kuin tavallaan tästä, tämän niin kuin lakien puitteissa, niin, niin jotenkin se on, tuntuu siltä, että siinä on niin kuin samanlaista niin kuin piirrettä, että tota, se on niin kuin tavallaan periaatteessa jo kertaalleen ratkaistu. Kaikille suomalainen digitaalinen tietokanta, josta pusketaan niin kuin tietoa ja pystytään sen, sen puitteissa myöskin lähettää tietoa asiakkaille. Joo, ei se ihan noin mene. No, joo, kyllä sen arvasin, niinku, mutta... tavallaan kantapalveluiden rooli, niin eihän se, niinku, se ei ole operatiivinen järjestelmä. Niin, se, okay. Et sä joo, pysty joo. sitä tietoa kautta niinku, hoitaa ihmisiä tai niinku, tekemään niinku, asioita, vaan silloin se on niinku, ne omat, omat järjestelmät, mitä alueella on mm. käytössä. Se on silloin niinku, hyödyksi tietysti, kun tavallaan pitää miettiä, mitä olemassa olevaa tietoa jossain on. Mm. Mutta ei se se operatiivinen järjestelmä ole, että tarkoittaako tämä sitä, siitä, että nyt kun meillä on 22 aluetta, niin niillä on kaikilla omat tietokannat, ja nyt jos mä lähden täältä Lappiin ja mä, mä tota, mulle tulee joku akuutti juttu, niin, niin sitten pitää soittaa faksilla tota, mun sairastiedot täältä etelä ei, ei, vaan ne katsotaan tietysti sitten niin sieltä kannan kautta. Mutta operatiivisesti ne hoitaa kyllä niin siellä alueella niillä järjestelmillä, mitkä niillä on käytössä. Ne on rekisterinpitäjiä. Että se olisi vähän niin kuin sä vaatisit sitä, että vaikka keskolla ja S-ryhmällä pitää olla niin kuin samat tietokoneet ja järjestelmät. Eihän, siis, eihän, se, näin toimi. Mm. Vaan ne on, se järjestämisvastuu tarkoittaa sitä, että niillä pitää ne tuotannon tekijät olla niin kuin omissa näpeissä. Ja järjestämisvastuu tarkoittaa siis sitä, että se on se koko vastuu siitä. Totta kai mäkin haluan pitää niin kuin sen tuotannon sitä näpeissä. Ja ICT on nimenomaan se tuotannon tekijä, niin prosessia pyöritetään. Eli nyt puhut siis siitä, että tietyllä hyvinvointialueella on se tietty tapa tehdä asioita. Se organisaatio ja se organisaation tekeminen on niin kuin järjestelty tiettyyn muottiin. Siellä on niin kuin, niin kuin si sitä tekemistä tukevat järjestelmät ja nämä voi nyt olla eri, eri hyvinvointialueiden kesken, mutta pääasia on se, että se niin pelittää. Kyllä. Sitten jos meillä olisi yksi järjestämisvastuullinen, Suomi olisi yksi järjestämisvastuullinen, vaikka brittiläinen NHS, mm. niin totta kai silloin niin kuin olisi järkevää, että siellä hoidetaan niin asiat siellä samalla tietojärjestelmällä, samalla tavalla joka puolella maata. Mm. Mutta nyt meillä on se tietty määrä järjestäjiä, reilu 20, niin he vastaavat sitä asiasta. He mm. organisoivat sen asian niin parhaalla mahdollisella tavalla. Ja Se on se suomalainen vahvuus nimenomaan, että ei Lapissa ole samanlaiset tarpeet, samaiset tilanteet kuin vaikkapa Espoossa on. Ja tämä on nimenomaan se, että ne pitää eri tavalla hoitaa. Ja silloin se tarkoittaa vääjäämättä, että jotkut asiat on myöskin eri lailla ja jotkut tietojärjestelmät on erilaisia. Onks 22? Ja jos miettii myöskin sitä ihan siis se varautumisenkin kannalta, mm. niin on mun mielestä ihan kuttaperkkaa sanoa, että meillä pitää olla yksi järjestelmä. Jos meillä on yksi järjestelmä, niin se on myöskin todella haavoittuva jatkossa. Mm. No vielä sitten, jos jotkut käyttää samaa järjestelmää, samaa järjestelmää, järjestelmää, niin onko ne kuitenkin kaksi erillistä rekisteripitäjää, vai mm. voisiko ne yhdistää se pidon mutta silloin sä yhdistät myöskin se järjestämisvastuu. Onko näin? On, on. Et sä et on voi ottaa niitä tehokkuuksia sitten, tota, kun tämä aluerajat tulee vastaan. Joo. Mitäs tota, mulla on semmoinen tiukka kysymys vielä tähän loppuun. Nyt tota, mulla on vielä kaksi. Okei, okay, sulla on vielä kaksi. Hyvä. No sitten me, sit <laughs> me, ollaan homma paketissa. Nyt kun tota, yhtäläisyydet siihen esimerkiksi pankkimaailmaan on se, että pienimmistä paikkakunnilta lähti konttorit ja nyt mahdollisesti lähtee terveysasema, että se siirtyy vaikka 50 kilometriin tai 100 kilometriin se lähiterveysasema. Ja samalla nyt kun se ihminen kun tarvitsee sit jossain vaiheessa palvelut, jos ei se ole digipalvelu, hän joutuu siirtymään sinne. Ja kuka maksaa tämän siirroksen? Onko nyt se, että siirretään tästä nyt sote Kelan budjettiin taksikyydit, kun tämä asiakas joutuu mahdollisesti käymään siellä terveysasemalla, vai onko se nyt sitten, että saat ilmaiseksi etäpalvelut, mutta jos haluat itse mennä sinne terveysasemalla tai joudut mennä sinne, niin se on oman piikkiin. Mikä tämä on tämä systeemi, että onko tämä loppupeleissä nämä säästöt esimerkiksi terveysasemista tämmöistä niinku hölmöläistä hommaa, on valtion budjetissa ne kulut säilyy, mutta ne siirtyy vain toiselle? No ei ole yksinkertaista vastausta. Siis molempia tapahtuu. Kyllä siis se ihmisten matkathan tulee niinku jossain määrin niinku lisääntymään, joka varmaan näkyy siinä, että myöskin niinku kela kustannusten kasvua niinku tapahtuu. Mutta jos miettii, että miksi vaikka jotain niin palveluasemia tuolla niin tavallaan lakkautetaan, niin se johtuu ennen kaikkea sitä, että ei siinä ole niin porukkaa töihin. Siis siellä on saattanut niin jossain vaikka yksittäisellä alueella, mitä itsekin tiedän, niin siellä on saattanut olla niin, että jollain terveysasemalla ei ole niin yhtään lääkäriä töissä. Tai sitten ne joutuu palkkaamaan siinä niin ihan moninkertaisella niin palkalla niin vuokralääkäreitä tekemään niin tunninkeikkaa houkuttelemaan niin kuin ihmisiä duuniin. Tämähän on niin se insentiivi, että miksi sitä palveluverkkoa mietitään. Ja koska meidän palveluverkko, jos mietitään, että koska se on tehty, koska ne tasakattoiset soterakennukset Suomeen on tehty, ne on tehty 70-luvulla. Mm. 70-luvulla meillä ei ollut mitään. Mun meillä ei ollut internetiä, meillä ei ollut mitään, tota, meillä ei ollut niinku sellaisia niinku edellytyksiä kuin tehdä nyt. Mutta se, mikä takia mä sanoin, että se on monimutkaista. On se, että eihän se tarkoita vääjäämättä, että ihminen joutuu vaikka vieremmällä nyt 50 kilometriä sit siirtymään niinku sinne pallopisteelle, vaan siihen saattaa tulla ja tuleekin niinku liikkuvia palloja, vaikka neuvonapallot tuleekin sinne ikään kuin tavallaan kuntaan, sinne ikään kuin mistä on lähtenyt joku fyysinen pallopiste pois, se niin tulee niinku renkaiden avulla, tai sitten tulee digitaalisia palloja, tai sitten se voi olla niin, että siellä liikkuu tavallaan. Niinku hoitaja on työssä paulopisteellä, mutta lääkäri tulee vaikkapa etäkonsultaationa. Se muuttuu niin monimutkaiseksi, että ei voi sanoa tavallaan niin kuin yksi yhteen, mm. että kaikki ne kustannukset, mitkä hyötyy tulee siitä pallopisteiden vähentämisestä, muuttuukin sitten ihmisten liikkumisesta johtuviksi kustannuksiksi, jotka näkyy vaikka Kelan budjetissa tai vaikka ihmisten omassa kukkarossa. Ei se mitä, niin mää. No mitä perusoikeus nyt sanoo tästä, että missä vaiheessa kilometri on liikaa, että Kela maksaa vaikka tämän tyyppisen? Että onko siellä joku... Selkeät säännöt tässä. Ei, ei ole. No mistä sen kuka kansalainen tietää sitten? No siis eihän ole mitään niin kuin tavallaan, jos joku pystyy sanomaan, että mitkä ne on ne perustuslain tarkoittamat riittävät, riittävät sote niin me voitaisiin saman tien töihin, kuulkaas, valtiovarainministeriö. Että, mm. et, sellaista niin kuin mediotahan ei niin kuin löydy. Mutta Vaan sä, sä kuin... sääntelyn vähentämistä, mutta tuossa on annettu todella väljä sääntely siitä, että riittävä, ja sitten että se on huono juttu nyt tässä tapauksessa sitten vai? Joo, se on myöskin aika lailla tapauskohtaista ja siinähän niin kuin tavallaan pitää muistaa, että meidän niin kuin tähän suomalaiseen järjestelmään sisältyy aina myöskin se ikään kuin ne oikeusturvaan liittyvät valituskeinot. Meillä on niin kuin viime kädessä näitä asioita varmaan tullaan puntaroimaan tuolla vaikkapa eduskunnan oikeusasiamiehen taholta, joka ottaa kantaa siihen, että mikä on niin kuin sitä mm. ikään kuin riittävää palvelua. Aluehallintovirastothan valvoo myöskin hyvinvointialueita siinä suhteessa, että kuinka ne palvelut pystyy pelittämään. Että olennaista on, ihminen, että ihminen saa sen hoidon ja hoivan, ei se, että millä tavalla hän saa sen. Ja mitään niin etäisyysmittauksia hän ei myöskään niin laissa ole. Mm. Mutta se, se take away tässä, minkä, minkä, mä olin ymmärtävänä, niin on, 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 se, että ei ole tällaisia onneksi lakiin hakattuja juttuja, että, että, tota, että, että, se menee niin tai näin, jos on 35 kilsan etäisyydellä ja jos on 35 kilsaa vajaa, tai metri vajaa 35 kilsaa, niin sitten se on jollain toisella tavalla vaan se pointti on se, että se sitä hoitoa saadaan järjestettyä ja se hoito on tehokasta ja kaikki sen saa ja sitten ne tyyli on niin kuin vapaa. Joo, nimenomaan. Ja siis jos me alettaisiin tällaista niin kiveä hakkaamaan, vaikka niin jotkut haluaa, että me nostaisiin vaikka lähipalvelulakeja. lakeja. Laki mm. sanoisi, että sinulla on niin maksimissaan niin 30 kilometriä tai vaikkapa 15 minuuttia vaikkapa jollekin mm. terveysasemalle. Mutta se on niinku ihan päätöntä. Siis sehän johtaa vain niinku ihmisen käyttäytymisessä siihen, että ne etäisyydet tehdään niinku lain mukaan, mutta sit se hoito saattaa olla vaikka ihan kuttaperkkaa. Mm -hmm. Kun nyt tavallaan se, mihin pitäisi laittaa paukkuja, on se, että me saadaan niinku mitotukset. Me luotettaisiin niinku siihen jengiin, joka tätä duunia tekee. Mm -hmm. Ne mitotukset on sellaisia, että ne alueet itse pystyy sitä miettimään, että mitä me vaikkapa se vanhus pystytään hoitamaan. että Siellä on niinku riittävästi käsipareja. Jossain se voi olla se 0,7 hoitajaa per, per niin kuin ikääntynyt ihminen. Jossain se voi olla 0,5, mutta siinä yritetään teknologiaa. Mm. Siinä on niin kuin, tavallaan sitä joustavuutta hoitaa sitä. Ja luotetaan siihen, että meillä on niin kuin, oikeasti ne valvontaviranomaiset sitten niin kuin, valvoo sitä, että jos joku oikeasti joutuu niin kuin, heitteille. Mm. Koska muuten tämä johtaa nimenomaan siihen, että me aletaan niin kuin, oikeasti mekaanisesti ihmistä hoitamaan niin, että se on 10 minuuttia, ja sä pääset sinne niin kuin, lääkärin vastaanotolle, heitetään pois. Mutta kukaan ei niin kuin, mieti sitä, että saitko sä oikeasti sitä palvelua. Mm. Tuliko sun asia hoidettua kuntoon? vai oliko se vaan sitä, että se homma hoidettiin niin, että se tehtiin niin kuin lakien niin, mukaan. Niin, mukaan homma paketissa. Että sit. tämän ja. takia me, me, koko ajan niin kuin peräänkuulutetaan sitä niin kuin tällaista joustavuutta tähän normeihin. Ja, ja, se, on, se on niin kyllä totta, että ihan organisaatiossa kun organisaatiossa on niin kuin, ö, annettava sitä luottamusta myöskin tekijöille. jos et sä sitä tee, niin se, ne tekijät passivoituu entisestään ja se laatu huononee. Että se on niinku ihan vaan, se vaan on näin. Joo, otetaan vaikka joku hoitotaku, että on tietty määrä niinku laissa määritelty, kuinka nopeasti sinun pitää päästä niinku perusterveyden avohoitoon mm. tai avo, arvoterveydenhuollon palveluihin. Mutta sehän tavallaan johtaa siihen käyttäytymistä siihen, että kaikki organisaatiot optimoivat sitä, että sä pääset nimenomaan siinä. Mut, mutta sehän mitä pitäisi nyt optimoida on se, että siinä ajassa kun se pääset sinne, niin sä alat saamaan tosi hyvää hoitoa ja sun asia fiksataan. Niin. Eikä se, että se on onko se 14 päivää vai 21 päivää. Nyt se, se, ihan niinku ast, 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 Jout, tosia, niinku kynnyksen jotta. yli, mutta sitten ei tapahdu mitään pitkää aikaa. Ne, sitten, ja, ja, niin, tai sitten no. se tavallaan se hoito ja hoiva on niinku, tavallaan, niinku, ihan... Huonoa esimerkiksi. Joo. Kaksi kysymystä vielä. Öö, Onko 22 hyvinvointialuetta optimaalinen määrä? On, just nyt. Hyvä. Ja mikä on se dedi että nämä hyvinvointialueet pitää saada sen niin their own shit together eh, eh, tai muuten? Valtioneuvosto laittaa maankeliin? 26 loppu. Kaksi ja puoli vuotta vielä ja sitten täytyy olla niin kun, maalissa. Tai... Kyllä, silloin muuten, pitäisi muuten... olla niin kun, kantaa niin kun, omillaan. Tämä on vähän niin kuin tavallaan niin kuin lasten, lasten kasvatusta, että nyt ollaan niin teini-ikäisenä noita tota ja vähän vaaditaan vielä edelleenkin autonavaimia ja lisärahaakin pyydetään, mutta kyllä tuossa niin kahden ja puolen vuoden päästä, kun se ensimmäinen alijäämän kattamiskausi on mennyt, niin pitäisi olla niin jälkeellä. Ja tässä on niin kuin se, ensimmäinen reivarihan tulee jo siitä, että ne ensi vuoden budjetit, mitkä hyvinvointialueilla pitäisi tehdä, niin pitäisi olla roimasti ylijäämäisiä budjetteja ensimmäistä kertaa. Hmm jolla pystytään sitten ottamaan niitä vanhoja syntejä pois, eli niitä kertyneitä alijäämiä viime vuoden puolelta ja tämän vuoden puolelta. Ja se, mikä tässä niinku matkan varrella tapahtuu, on se, että tosiaan reilun vuoden päästä meillä on ensimmäiset aluevaalit. Silloin me tarvitaan niinku tosi viisaat päättäjät sinne, että syntyy se jatkumo siitä, että meillä on nyt hyvä muutos menossa, niin niiden päättäjien Nämä niin kuin nykyiset päättäjät on päättänyt niistä suunnitelmista, niin niiden tulevien päättäjien pitää niin kuin varmistaa, että ne hyödyt saavutetaan. Se on melkoinen vastuuhomma, eli kannattaa asettua ehdolla. Eli hyvinvointialueiden pitää olla roimasti niin kuin voitollisia ensi vuodesta lähtien, että ne periaatteessa tämä projekti menee niin kuin nätisti maaliin vuoteen 2026 mennessä. Se on just näin. Viime vuosi oli niin tosi hankala vuosi hyvinvointialueella johtuen kaikista inflaatioista. meidän todella kallista niin sote-palkkaratkaisusta, jossa ei niin alueella ollut siihen varaa. Ja nyt tämä vuosi on vielä aika tukala vuosi, mutta ollaan menossa jo parempaa suuntaa. Ensi vuosi pitää olla tosi isosti ylijäämäinen ja vuosi 26 vielä enemmän ylijäämäinen. Niin silloin me saadaan niin nokka veden pinnalle silloin vuonna 26. Eli talous on tasapainossa ja palutkin on paljon paremmat kuin ne tällä hetkellä. On. Eli tätä voi sitten itse kukin jännityksellä seurata, että miltä tämä esimerkiksi ensi vuoden osalta alkaa näyttämään, että onko siellä, näytetäänkö todella, todella hyviä tuloksia vai ei ja jos ei, niin sitten täytyy alkaa Joo, kyllä mä siis kiteyttäisin niin, että tota, ei meistä kukaan suomalaista voi tälle sotelle naureskella. Hmm. Siis meidän niinku julkinen talous, meidän koko niinku tämä hyvinvointiyhteiskunta joko uppoaa tai pysyy pinnalla sen perusteella, että onnistuuko hyvinvointialueet kahden ja puolen vuoden aikana, aikana siinä toiminnanmuutoksessa ja talouden tasapainottamisessa. Jos käy niin, että ne ei onnistu, niin tämä ei ole mikään vitsi siitä, että meillä ei niinku pel pelkästään sote sakkaa, vaan hmm. sitten me alkaa sakkaamaan ne muutkin yhteiskunnan sektorit. Meillä alkaa niinku sakkaamaan se perusopetus. Me ei pystytä satsamaan vaikkapa niinku Ukrainan sodan takia meidän puolustukseen ja muuhun. Tämä niin oikeasti upottaa meidän julkisen talouden, jos joku. Se, mikä minua on tässä, niin kun nostit tämän esille, niin se, mikä muuana niin viime aikoina häirin, niin on se, että tuntuu siltä, että tällaiset, niin kuin, puhutaan nyt vaikka niin kuin, terve hoitajista, et, et, et ne on tyypillisesti ihmisiä, jotka on tietynlaisessa kutsumusammatissa, ja ne on vedetty ihan polvilleen ja niille maksetaan huonoa palkkaa. Ee, ja, ja tota, tässä meidän niin olemassa olevassa sotejärjestelmässä. Niin, niin, tota, niin, kun me nyt sitten pyritään ja ajetaan, niin pyritään päästä näihin säästöihin ja muihin, niin, niin, mitä sä sanoisit tästä niin kuin, tavallaan niin oikeudenmukaisuudesta, että nämä tekijät, niin eikö nämä nyt pitäisi olla jossain määrin keskiössä Sit kuitenkin, koska määrä, se tietty määrä tekijöitä, me tarvitaan kaikki tekijät, mitä löytyy, niin kuin, niin kuin tässä aikaisemmin jo puhuttiin, ja, ja tota, jos se on sellaista, että että tota, tällaisia niin kutsumusammatissa olevia, joita, jo, jotka ei vaan voi jättää sitä yhtä vanhosta tuonne noin niin käytävälle olemaan vaikka vuoro loppu, koska ei vaan niin kuin istu siihen omaan arvomaailmaan, vaikka niin kuin ja sulle ei enää makseta mitään, sen vädet ylitöitä siellä niin kuin ja perhe kärsii ja kaikkea, niin, niin tota, eihän se näinkään voi olla. että et, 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 kyllähän tästä, tästäkin porokasta pitää pitää hyvää huolta. Joo, siis se on prikulle näin. Jos kaksi asiaa on niin kuin tärkeää tässä nyt tulevina vuosina, niin kyllä se on se, että niin ihmisten, kaikkien suomalaisten niin turvallisuuden tunne säilyy. Ne muutokset, mitä nyt tehdään niin kuin ympäri Suomen, ne on niin isoja, että siellä järkkyy se perusturvallisuuden tunnekin siitä. Ihan siis vaan jos vaikka, niin kuin, jos vaikka miettii niin kuin maaseudulla, jos siellä lähtee tosiaan paluuta pois ja on lupauksia siitä, että tulee digipaluuta tilattaa tai liikkuvia paluuta, niin totta kai sä oot huolissaan siitä niin kuin sen alueen elinvoimasta. Sä oot huolissaan siitä, että häviääkö sieltä seuraavaksi sitten kauppapalvelut, apteekkipaluut ja muuta. Tässä on niin kuin todella paljon pelissä nyt sen ihmisten turvallisuuden kannalta. Ja sen turvallisuuden tunteen kannalta. Ja tätä meidän pitää niinku kaikkien viestien niinku konkreettisesti, että mitä tämä tarkoittaa tämä muutos niinku ihmisten arjessa. Toinen porukka on se, mitä ei ole varaa menettää yksi eikä käsipareja, on se, niinku se henkilöstö, joka tässä niinku duunissa on. Ja siinä niinku nyt on iso juttu se, että hyvinvointialueet paitsi niinku sillä palkalla, niin pystyy myöskin nyt satsaamaan sen niinku johtamiseen esimiestyöhön sote ja ja pelastustoiminnalla ei ole niinku kuuluisia siitä, että siellä on niinku kaikki työyhteisössä kunnossa. Mutta nyt meillä on kerrankin niinku saumaa siihen, että nämä työnantajat satsaa nimenomaan siihen henkilöstön hyvinvointiin ja siihen niinku johtamiseen, jotta se porukka pysyy siellä niinku duunissa. Mutta kyllä saman hengen tarvitaan myöskin niinku sitä yhteiskunnallista keskustelua siitä. Nyt me varmaan ärsytetään sen lopunkin porukka, joka ei vielä suuttunut. No niin, on se, että onko meillä varaa sen tyyppisiä niinku palkankorotuksiin, kun nyt ollaan tehty tässä järjestelmässä. Suurin osa tai iso osa sitä hyvinvointia ollut, että viime vuoden taloudellisesta tilanteesta johtuu siitä, että sote palkkaratkaisu oli todella kallis. Se oli paljon niin kuin, korkeampi kuin se, mitä valtiolta tuli niin kuin, ikään kuin lisärahaa sitten ansiotason nousun myötä. Et, kyllä meidän pitää niin kuin, käydä sitä yhteiskunnallista keskustelua siitä, että pitääkö meidän vaikkapa lääkäreiden koulutusmääriä reippaasti kasvattaa, jotta meille syntyy niin kuin, terve tilanne Suomeen siinä, että meillä oikeasti on, on niin kuin, myöskin niin kuin, kilpailua lääkäripaikkoihin liittyen ja aito myöskin niin kuin, uhka siitä, ikään kuin tavallaan, että joutuu niin kuin, tuota, omaakin työpaikkaansa pitämään kynsiä hampain kiinni. Me tarvitaan niin kuin, paljon enemmän koulutusmääriä, me tarvitaan myöskin sitä työperäistä maahanmuuttoa, jolla me tämä hoidetaan. Tämä ei pelkästään niin kuin, sillä hokkuspokkus-tempuilla ja tuottavuudella ja palveluverkkoa karsimalla hoidu. Kiitoksia Ville Veikko. Mä luulen, että tähän on hyvä lopettaa. Sulla on isot saappaat ja tota, ei muuta kuin lykkatil, että saat oot puskettu tätä hommaa läpi. Mä uskon, että me Martinin kanssa opetti. Opittiin paljon sotesta ja mä uskon, että varmaan kuulijat kanssa. Ja tota, ei muuta kuin laittakaa palautetta hashtag rahaporia, rahaporia.nuude.fi, niin katsotaan mihin tämä keskustelu vielä vie. Kiitoksia vierailusta. Kiitoksia. Kiitos. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, että et saa sijoittamia sivaroja takaisin.